No niin, ei vai. Uusi porukka koossa tällä kertaa. Ja tässä että on sitten ketä? Mitä? Ei huonakaan vielä, hei. Tämä on täysin turha tarpeeton. Tämä on täysin turha tarpeeton. Ääniohjelma. Tosiaan niin. Ollaan tällä kertaa Seinäjoen kaupunginkirjaston tarjoamassa viimeisen päälle äänitysstudiossa. Kyllä. Tässä on tämmönen niinku Villen oma tietokone ja sitten tommonen Pringlesburgista tehty kaiuti. No voi sanoa näin. Aivan ihan paskaa. Tämä myytiin mulle, että tämä on ihan viimeisen päällä, mutta kyllä Kurikan kirjaston studio nousee arvoa arvaamattomaan, mutta se ei ole kato viikonloppuisia auki. Jota nyt täällä. Mutta no niin, tosiaan niin. Täällä on Ville, tästä Tuukka. Otettiin opiksi viime kerralla oli ne 2 hinttiä siitä Kurikan ruudusselta, niin ei tule enää ikinä olemaan. Saatiin palautelta. Mutta sitten 2 hintin tilalle tuli 1. No terve, mä oon Saku tuolta Tampereelta. Tuikää Villen pikkubroidi. Onko sä mistä niinku syntyjäs? Mä oon ihan niinku perhosta. Joo, sä oot sieltä kanssa. Joo. No on ne samassa talossa ollaan asuttu, kato silloin kun olin pieni. En tiedä muistatteko ollenkaan. Te ootte niin vanhoja, että tehdä välttämättä. Just me ollaan lennetty jo omilleen, kun sä oot tommosia. Just. Totta turisit. Niin, Savu on syntynyt 020202. Kyllä. Näin, joo. Ja niin mä oon ollut... Mitä muistat, kun tuo syntyi tuo Savu? Oli synkkä ja myrskyinen yö. Sen mä muistan. Ei muu. No, ei se on näitä. Ei, mutta mulla on nyt heti tähän kärkeen yksi kysymys. Oikeasti, niin vaikka mennä sen kysymysosiossa. Ei, tämä on minun oma teema. Okay. No eikä tämä ole mikään valitse jompikumpi. Ei. No niin, no sitten. Tuukan, tehdään tunnari. No niin. Saako te tunnari tältä? Joo. Tuukan kysymysosio. Veneessä. Oli hyväkin. Tämmönen, että mikä tuli USA:n jälkeen? No, USB. No joo, tää oli hyvä. No yksi vielä. Oli. Miksi lippu liehuu Salossa? No, samasta syystä kuin kaikilla muuhallakin Suomessa. Ok, mulla on kans yksi hyvä taho. No. Kevempeiksi. No joo. Tiedättekö miksi kiravilla on niin pitkä kaula? No. No se on aika vitun typerää, jos se pää alkaa siitä olkapäitten korkeudelta. Ja sit sillä olisi vaan kaula siinä. Tää tilillä meidän vitun huono. Joo. Te ette muuta tajua. No tiedätkö sä mitä käy sarvikuunan on se sarvi? Joo. Olisihan se ihan vitun typerä, jos se nimi olisi pelkkä kuona. Voi joku pätkä. Joo. No niin. Mutta joo, tosiaan niin. En kyllä muista Sakun syntymästä sekä mitään. Miten En muista. Vähän sama. Onkohan sama halu? Kaikilla 3 sama. Joo, mä en kyllä muu. Sen mä luistin, kun mentiin sitä kahtomaan se kuva sinne, kun sulla oli päässä semmonen letku, kun sulla oli joku aivokasvaisi. Oli joku juttu, että sillä on se putki tuossa taas. Joo. Niin muuten olikin, totta. Mutta ei kyllä musta jotain minkä takia. Ehkä sinne laitettiin jotain aivoja tai jälki-istutettiin. Se voi olla. Epäonnistu radikaalisesti. Ei ikinä saa. Näin. Jotenkin näin siellä taas käy. Tosiaan Saku tuli suoraan Tampesterista. Kyllä. Ilves-fani. Kyllä, tietysti. Onko se Ilves? No totta kai, se on ainoa joukkue. Tampereella. Tampereella. Ilves kaikkiaan. Ilves kaikkiaan. Joo. Niinhän menee se kannatuslaulama. Ai hyvä minä, hyvä me, hyvä meidän Ilves. Jaa, yes. Ja se on niitten tekee. Joo, se on niitä. Jaa. Meidän isäpappahan oli kans aikoinaan jaurisvaramiehiä ollut aina. Ei siis joo. Kyllä se joskus oli Ilvessä. Ei. No en mä muista oikeesti mitään. Niin vähän tuli isän kanssa juteltua, että en tiedä. Niin joo. Mitä se on Tappara? Se on Tappara, niin. Ja niin on, se tuli heti Tapparan, kun Saku ilmoitti, että hän on Ilves. Niin ihan. Se on ihan tietysti se on ollut iänpäivä. Yeah. Joo. Mikäs Tuukka? TCS. No, mulla on Pori Jässit ollut aina. Joo. Lähellä sydäntä. Oliko hyvä keli Tampereelta tullessa? Oli joo, siinä vähän pyrytteli luntasti. Semmosta tosi jäätynyttä, kun tuli jää. Oliko alijäätyllistä vettä? Ei onneksi. Semmostahan ei ole meidän lapsunsa. Jäätynyt. Siis monta kuulostaakin. Totta se on. Totta, joka sana. Kyllä. Muistatteko meidän lapsuudessa, niin silloinhan ei ollut ollenkaan semmoista alijäähtynyt vesi. En mä muista, että ikinä olisi varoitettu alijäähtyneestä veestä. Ja nyt sitä tulee joka talvi. Onko näin? Muistatko sä? En muista. Et muista. Joo. Ja muistaako
Tuukka sen ajan, kun televisio ei näkynyt, niin sieltä tuli lumisai. Muista. Mä muistan tää. Sä musikkaa. Joo. Muistaako Saku sen, kun juotiin vielä lasipullusta pepsiä? No sitä mä. Muistatteko sen, kun meillä oli antenni TV, ja sitten kun se ei lähtenyt näkyä, niin piti aina elussa oli lähty semmoiseen mäntykrahkan päähän. Ja sitten täällä, jos vaikka MM-kisat tuli jääkiekko, niin sitten itse kukin aina vuoron perässä pyöritteli sitä antia. Joo, siinä kun välistä huutti, että nyt näkyy. Ei, nyt ei näy, katsottakaa. Muista. Mä muistan taas. Se oli, olisiko ollut 2011, kun asuttiin vielä minä ja Jonna ja Inka ja äiti ja iskä siellä Haarajoilla. Te olitte varmaan muuttunut kotoa silloin pois. Niin siellä iskä on siellä tikapuulla siinä ylhäällä. Jonna siitä olohuoneen ikkunasta kuikuilee sinne. Ja näkyykö? Kato vaihtelee siinä kahtoo ulos ja huutelee sinne. Ja joo, nyt näkyy. Ja sitten välillä isä tuli takaisin alas. Ja ei, sehän loppunäkyy. Siinä ole kiinni lakkas. Ei, se meni siinä. Piti olla ihan hiljaa, eikä saanut hengittää ollenkaan. Näki sun peli. Muistatte, kun isä ja äiti osti oikein taulutelevision meillä. Niin se tuli postissa tai joku, minkä matkahuolto sen toikaan. Ja se haettiin siihen, lyötiin seinään. Ja sitten se ei lähtenytkään päälle. Niin se oli heti, että pojat on rikkonut. Ei ollut sekuntiakaan ollut saatava televisio päälle. Se oli heti niin, että nyt se on Ville tai Tuukka tai Saku hajottanut tämä. Sehän oli kuljetuksessa, tuli sitten uusi. Niin myöhässä. Se meni huoltoon. Mutta vähän ärsytti, kun siinä oli justiin jotkut tyyli olympialaiset, Pekingin olympialaiset, jotkut tämmöiset tulossa. Ne on joku iso juttu siinä kyllä. Muistaako Tuukka, missä me oltiin silloin, kun Pekingin olympialaisten avajaiset on? No en muista. Oltiin Äänekoskella. Joo. Katsottiin siellä. Siinä oli semmoinen aika hieno maloshow ja semmoinen rumpu. Juttu siinä. Viinakkarumpa. No just. En muista kyllä yhtään. No, semmoista. Ja sitten tosiaan, niin Sakulla oli syntymäpäivät justiin tuossa. Kyllä. Räkkylähajo ja... Sain joo itse asiassa. Ja 2003 kuitenkin tuli mittari. Oho, se on muuten kunnioittava ikä. Se on joo, alkaa olemaan kohti jo toinen jalka haavassa. No ehtoo puolelta. Näin, no. No mitä sait lahja? No, mä sain pullon champagnea ja sitten mä sain vähän mintoviinaa. Ja... Oliko oikea champagnea vai kuopu? Se oli oikein champagne. Eli se on sillä tietyllä alueella Ranskassa valavistettu. Kyllä, siinähän on semmoinen juttu. Champagne, ne oikein. Ainakin pullossa lukee, että champagne. Mä en käytä alkoholia ollenkaan, niin mä en tiedä. Sama koristeeksi se meni kyllä. Niin sä tyhjensit sitten, teit siitä semmoisen lammin. Joo. No kyllä. No joo, ja sitten minttuviina. Joo, mä oon niinku minttuviinamies. Vähän toiselta nimeltäkin. Oho. Joo. Uudesti Jeremiassa oikeastaan toinen, niin että on päässä. Itehän mä oon kanssa, niin mä oon Mintun kaveri. Joo. Sehän sanoo nimi, Minttu sekä Ville. Mä söin aina ennen semmoisia Minttu-karamelleja silloin, kun me oltiin nykyisen vaimon kanssa, silloin sen tyttöystävä ja mielitietyn kanssa, niin oltiin oikein Ville ja rakastavaisia, niin meikäläinen sitten täällä söin tämän Minttu-karamelle. Ja sitten se aina sanoo, niin kyökki, teille saa aina maistut Minttu-karamellille. Ei ollut... Oli aika kiusalti juttu. Eikö ole oikeasti aika kiva juttu. Tuli hyvä mieli, kun tai sanoo. Joo. Mutta joo, tosiaan, meillä on samanlaiset. Mulla on yksi sellainen pikkuinen erikoisuus tässä näin verrattuna näihin muihin edellisiin kertoihin, mutta se on yllätys. Joo. Ei mennä vielä. Mutta mennään muuten niin tässä pikkujuttu kerrallaan. Ja ootteko valmistettu tätä juttua? Ei sinne ole valmistaa. Joo. Mulla on muutama juttu. Onko Fihas? Okei, fihas. Kyllä. Jaa. Kyllä. Tiedätkö sä, minkä takia Hermann Göring aina voitti korttipeli? Joo. Silloin oli aina pari jässää vihas. Ai Ei, joo, nää on näitä. Mutta joo, mennään tähän Tuuvan lempiosioon. Tiesitkö tätä? Hassu juttu mielestäni, tätä tuskin tiesit. Joo, tiesitkö tätä? Tätä tuskin tiesit osio. Tiedätkö Saku, mistä nämä musiikit on tullut tähän? Joo. Ei mitään skäröi. Se on tekoälyohjelmalla, kuule ihan itse tekasin kaikki muut, mutta tuo meidän avausraita, niin sehän on laajalla riippu. Se on aivan uskomaton se avausraita. Se on aivan hei. Tämä se kantapää. Kyllä, mä voisin kuunnella sitä oikeastaan niin ihan yhtä soittoa koko ajan. No, otetaan tästä eteenpäin sitä seuraavat 15 minuuttia. Joo, jos ei saisi jotenkin vaikka sillä nää niin teidän turhat jorinat pois ja pelkkää sitä tunneria. No joo, kevyttä huumoria. Tarpeettoman Sori siitä. No ei vittu, mutta saat aloittaa, jos sulla on joku hyvä hassu fakta. Niin. Saku Jeremias. Joo. Minttuviina itäinen. No niin. Eli kyllä. Tiesittekö semmoista, että rotaat eikä hevoset, ne eikö tule ollenkaan oksentamaan? Itse asiassa niin tiesin tämän. Eikö me käyty tämmöinen juttu jolla Fissalla joskus?
Ei kai, ollaan me käyty läpi. Mähän totesin, että väitä. Ai jaa, minkälaisessa yhteydessä oikein huomasit? No eihän sitä nyt välttämättä tänne pysty katsomaan, jos täällä on lapsia kuuntelee. Niin sähän mulla kanssa sanoi, että samalla lailla, että tuonne pulu, niin se kuolee joka kerta, kun se harrastaa niinkö seksiä. Että ainakin niin sakullemmikille oli käy. Joo, mutta tosiaan sen takia nuo rotat kuolee sitten rotan, kun ne päästään Ai jaa, ne päästään byylaa. Byyttä. Niin ne ei saa... Ne ei saa byytattua. Niin, ne ei saa byytattua. Okei. Mikä vittu siinä? Siisti pyykät. Mikä just... Ei voi pyykätä olleen. Se on... Mä mietin, että niillä on niin paskaset vaatteet aina päällä. Ne vois pyykätä. Niin, on siltä, ne kato pyörii tuolla kyllä paskassa. Niin, ja sitten hybrid. Hei, suteet ja pisin naama niillä. Because. Miksi aina sä? Mulle tuli tuosta mieleen, on Tuuholle monta kertaa puhunut, mutta missä on tuo Karmantalo tässä Seinäjoella. Tai tuo torikeskus, niin Karma on siinä yhteydessä. Joskus ihan päivän näyllä tässä minusta poika oli jo syntynyt. Me ajettiin siinä koko perhe iloisesti, käytiin vähän syömässä, oltiin menossa jäätelölle, niin siinä nurkassa on semmoinen portaikko. Ja siinä oli semmoinen niin spurkun näköinen äijä kuin voi olla, niin paskalla siinä. Paskasi siihen, niin mä oikein pysähyin kahtamaan. No niin. Mä sanoin, teepäs kuule taitas siinä, niin se kuule paskasi siihen niin ja löi housut vain takaisin jalkaan ja lähti. Jätti pyyhkimättä. Täytyy arvostaa. Sä et juoksit vesipullon kanssa perään. Puuhellaan nyt, ettei tuu ihottaa. Joo, näin just. Mutta joo. Oliko sulla mitään syytä siihen, miksi hevonen ei pysty? Se on se massu, sen muotoinen, että se ei vaan pysty. Pystyykö kirahi juoksentamaan, vaikka se on niin pitkä kaule? Joo, se vähän riippuu. Se tulee ainakin aika pitkän kaavan kautta. No kyllä. Mutta mulla on toinen fakta kanssa tähän. Joo. Mutta se ei liity tähän samaan asiaan kyllä millään tavalla. Mutta uusi fakta. No niin, selvä. No niin. Tiesitte, että kenguru pystyy hyppäämään 9 metrin hyppiin? Ylöspäin. No. Ei ole mene. Tästä ei tullut tiilassa ryhmää. 90 metriä on niinku... Niin joo. No se on oikeasti aivan kalahyppi. 9 metriä. Kyllä. Mikä on pituisimpin maailmanennätys? Se on reilusti 8 metriä. En. No, sanko se jotain. En mä, se onkaan. 8, 9, 7. Olisiko? Kenguru voittaa senkin. Heti tuon tuosta. No jumala. Mutta se, jos se on maailman pisimmälle hypännyt kenguru, niin 895. Mä sanon, voi vittu, mun on 2 sentin päällä. Mutta on oikeasti aika kova. Souvelin Mikke. Se on kyllä, ja ennen vanhaahan silloin... Onko noita Kauhajoen polveleita? Joo. Silloin kun ne alkoi kehittymään nuo kengurut, niin ensimmäiset kengurut, niin niillähän ei ollut vahvoja jalkoja ollenkaan. Ei, ne oli ihan vaan semmosia niinkö normaaleja. Normaalit jalat, ihan niin mulla. Niin. Sulla on vaan vähän pienemmät ja normaalisti. Niin ihmis, sulla on kanajala. Chicken leg. Miksi aina näin? Tarpeessa. No, joo, mutta hei, nyt onko sulla vielä lisää siinä? No yksi on. Älä sano vielä. Mä oon vähän vittu vuorotellen tässä, kun ei se niin saa koko ajan ääntä. Mä oon muuten huomannut, että sulla ei ollut äänettömällä puheen. Sitä kuuluu äsken hassu ääni. Joo, mä laitan se äänettä. Sori siitä. Noniin, ei mitään. Noniin. Tää on aika hassu fakta. Te ootte käynyt Virossa. Jollain. Ja te ootte tuonut sieltä varmaan joskus jotain tuliaisia. En oo kyllä tuolla. Joo, sama. Ootte käynyt ikään Uumajassa? En oo. En oo käynyt. No, ootte käynyt ikään... Ootte tuonut vaikka... No hei, teillä on tuttuja, että on tuonut vaikka... nuuskaa. Ruotsista. Ei missään tilanteessa. No vittu, onhan. No, onko se joku poliisi? Kysyn, että aika poliisi. No ei. Paskalakki. Niin kuin mä oon yrittänyt pojalle opettaa, että ei se vieläkään osaa sanoa. No, ehkä joskus viime. Ehkä joskus vielä. No kuitenkin, ootte lukenut lehdestä? Joo. No niin, hyvä. Kun on saanut. No niin. Niin paljonko sitä saa tuua Ruotsista, eikö ne uusi kilo? Joo. No niin, onko näin? Kyllä. Et se ei ole mikään niinku kiekkorajoite. Ei, se on kiva. Niin totta, jos olisi kiekkorajoite, niin niitä sun tehdä semmoisen 10 kilon kiekko. Niin, ei saa tuo ollenkaan sun. Ei, mutta jos olisi vaan, että saisi tuo 10 kiekkoa, niin jos tehdä 10 kilon kiekko. Semmosia on, missä on kato niinkö 1 torrin verran busseja yhdessä kiekossa. Onko oikeus? On semmosia hetkatot tuommoisia. Oi vittu, ihan hauska. Vähän epäkäytännöllinen toki. Saku kannattaa just niin näyttää käsillä tässä. Että hei, tämä koko. No ne on joku semmonen varmaan 45 senttiä, kertaa 45 senttiä, kertaa 10 senttiä. Oho. Ne on aika möllejä. On sulla aika mölly. Kysymys muuten, jos joku paskalakki kyttä Niin. kuuntelee meitä nyt, niin että miten menee, jos on
jos sun niinku liköörikarkit, niin myydäänkö niitä niinku makeis vai alkoholiverotuksen piirissä? Että jos se on makeisverotuksen piirissä, niin se verotus on pienempi, mitä alkoholiverotuksen piirissä olevat tuotteet. Niin jos mä teen semmoisen liköörikonvehi, missä on 15 litraa likööriä, ja siinä on hanaa mahdollisuus kyllä, niin voin mä nyöstää niin makeisena. Mä en kyllä tiedä. En osaa kyllä valitettavasti vastaa tuohon. Mutta siinä on niinku kaikkia aikoja vittu. Siinä on kyllä. Että tästä näin. Arjen säästöjä. Katot justiin ne pirkka. Kyllä. Mutta niin, tämä on mun faktaa. Niin 10 kiloa saa tulla sieltä tavaraa. Niin tietysti, että on puhuttu, niin yleensä Kilon saatu. kilon saa tulla. Joo. Anteeksi, niin. Joo. Mä sanoin 10. Joo, vähän. Alfa lapsi. Kyllä vähän lähti isottelemaan. Joo, mutta no. Niin, tiedättekö mitä tarkoittaa tämmöiset rasvaretket? Ei. Saattu varmaan voita Ruotsissa. No justi, hyvä Tuukka. Tuukka muistaa. Tuukka on ollut silloin vielä ihan... Se on teini poika. Niin, vaan kato vuoteen 95 asti. Joo. Niin sehän muistat niinku eilen. Joo, muista. Niin, siihen niin 90-luvun puolen väliin asti, niin suomalaiset haki kaikkia useimmiten niin voita ja margariinia. Ja se oli paljon halvempaa, mitä niin Suomessa. Ja totta kai ostettiin kaikkia muuta, niin sokeria ja mehuja ja karamelleja ja kaikkea, mikä nyt totta kai oli halvempaa. Niin Suomeen ei saanut tuoda kuin enintään 15 kiloa elintarvikkeita. Oho. 90-luvun puolen väliin asti. Että niitä tullattiin. Me soitettiin autoja tuolla ja katsotaan, jumalauta, sulla on lauantain makkaraa. 16 kiloa. 16 kiloa täällä näin, niin vittu linnaa saatana hesti. Mutta ajattelin, että se on ollut ennen niin, että ei ole saanut tuua. Mitä sitten ajattelin, että miksi ei saisi? Mutta kun ne on myynyt täällä sitten, on ollut niitä rokareita. Niin, Niin, ja sitten Suomestahan ei saanut toisen maailmansodan jälkeen, niin ei saatu niinku eläimiä vielä ulkomaille ollenkaan. Niin tämmöisiä hyötyjä, niin sisuja ja lehmiä ja muuta. Kun niistä maksettiin, että kun sitä säännösteltiin sitä ruokaa ja kaikkia hintoja, niin oli leipäkortit ja tämmöiset näin, että niitä ei että kukaan ei rupea tienaamaan ihmisten hädällä. joo. Niin lehmillekin ja kaikille tämmöisille oltiin ilmeisesti määrätty vähän hinta. Niin jotkut suomalaiset niin on vienyt venneellä Ruotsin puolille varastettuja lehmiä ja myynyt siellä sitten kummempaa hintaa. Ja kuulinkin semmoisen tarinan, missä joku äijä kertoi Yle Areenassa, niin kertoi näitä, että se oli ollut viemässä lehmää tuonne soutuvenneeseen, oli laittanut lehmät, aikuiset lehmät. Ja se sanoi, että hän ei ottanut sitä huomioon, että kun sä pimiällä viet lehmää soutuvenneellä, niin sä et pidä turpaata. Että oli ollut ihan pikkusen paniikilla lehdellä siellä. Ja sitten kun me rajavartiolaitoksen äijät oli sitten soudellut siellä ja mennyt venneellä, niin se lehmä ihan pikkusen uusissa. Mutta oli se saanut vietyä sen Ruotsiin ja saanut myytyä sen. Mutta te ette tiennyt varmaan tämmöisestä rasvaretkestä. En tiedä. Just tämmöinen hassu fakta. Ja sitten vielä tämmöinen kanssa, että on ollut Suomessa margariinia ollaan tehty varsinkin toisen maailmansodan jälkeen paljon, kun voita ei saatu. Niin margariinihan saa helpompi tehdä. Siinä oli sitten semmoinen joskus 60-luvulla tuli tämmöinen. Itse asiassa mitä meidän rakas mummukin on tuolla Korkealakankaalla sanonut tämmöisen lorun, ootteko ikään kuullut, että ennen mirri meni multaan, nyt se vältetään suvikultaan. Ootteko kuullut? No, kyllä. Kysykääpäs mummulta ensi kerralla käytetään, mikä on se margariini loru oli. Niin se johtuu semmoisesta, kun 60-luvulla paljastui, kun sitä margariinia markkinoitiin tosi paljon, se oli halvempaa kuin voi, ja ihmiset käytti sitä, niitä suvikulta, ja sitten oli joku toinenkin tämmöinen margariinivalmistaja, niin se leivisi, että ne on käyttänyt kaikkia eläinperäisiä rasvoja, niin kissanraatoja ja ketunraatoja ja tämmöisiä, että ne on niistä keittänyt sen rasvan pois ja tehnyt siitä margariinia. Voi silmä. No, näin voisi sanoa, voi silmää. Niin siinä siitä tulee se runo, ja sitten tosi paljon se oli kansankielessä niin, että minä en kyllä mitään ketunraatoa en syö, on sanottu vielä 90-luvulla, kun ihmiset ei ole halunnut ostaa margariinia, se teki niin ison leimaa siihen. Että vasta 2000-luvun alun tällä puolella, niin se on ruvennut tulemaan takaisin. Joo. Se tuli vaan tuosta rasvasta. Aika mielenkiintoinen. Oli vaan. Joo. Laita mulle tosi hämmä. Laita sähköpostiin tuolla. Tehdään ihan oma podcasti. Melkein voisi tehdä. Oli niin. Oli oikeasti. Kiitos. Joo. Mutta niitä Tuukallakin on varmaan joku. Mulla on. Totta kai mulla on. Vähän
tehnyt aika paljon taustutkimusta. Mä uskon jo, niin joka kerta. Kyllä. Äijähän rupia, se on niin jännä, että kun tää osio sulle, niin äijä puhuu täydellisellä kirjakielellä. Et toi jännä, ihan ulkopuistista. Joo, mulla on tämmönen yksi tästä, tämmönen lähellä sillä kevyeltä. No niin. No, maailman vanhin lelu. Niin. Se on keppi. Jumala. Oho, Onko näin? No. Mä oon muuten kanssa leikkinyt sen. Niin. totta. Ei uskos. Ei uskos. Ei, maailman vanhin ammatti. Ja keppi. Ei, no tiedätkö mikä se on? Leiko. Ei joo. Kun puhutaan maailman vanhasta ammatista. Ei. Ennuste. Prostituut. Ai saa. Mutta tää kumminkin ajattelee, kuinka monipuolinen keppi on. No aha, sillä voi tehdä monia asioita. Vaikka leikkiä. Oho. Se on ihan totta. Keppiähän käytettiin ennen vanhaan niin, kun ei ollut vessapaperia. Joo, Käytettiin keppiä. joo, ja tiikkua. Niin. Ai ja persessuti. Semmoinenhan oli. Hei, nehän käytti tuolla antiikin Roomassa, niin niillä oli semmoinen keppi. Niinhän oli käymällä oli semmosia, että siinä oli varmaan 20 niitä pölttöä. Ja sitten siinä oli, siinä edessä meni koko ajan vettä, vähän niin kuin purona meni siinä edessä. Nehän oli aivan maailman ensimmäisiä tämmöisiä vesivoiman, tai tämmöisiä liikkuvan veden käyttäjiä. Mikä se sanotaan? Mikä liikkuvan veden käyttäjiä? Liikkuvan veden käyttäjiä. Kyllä se on, niin ne on näitä putkistoja ja muuta. Putkimiehiä. Ne oli putkimiehiä, kaikki roomalaiset. Niin sitten niillä oli semmoinen, että niillä oli keppi ja siinä päässä oli semmoinen pesusieni. Niin se oli kaikilla käytössä se sama. Se hulutettiin vaan sinne vetteen ja sitten pyystettiin perässä. Ajatteliko nykypäivänä olisi se vessaharja, että kaikki sillä samalla? Niin, no. Mutta ettekö sitä siis käytä? Meillä ei Persille. Ei ollut sama. Ai, mä käytän sitä. Jaha. Säästää paperia ihan mielettömästi. Se on kyllä ihan totta. No niin, nyt kun tuli käsiteltyä tuo maailman vanhin lelu keppi. Joo. Niin. Tiesittekö, että maapallon sisällä olevalla kullalla voisi päällystää koko maapallon? Onko näin? Joo. Maapallon sisällä olevalla kullalla. Niin kaikki, kun sä otettaisiin siellä pois, niin pystyisi päällystämään maapallon. Oho. Aikamoista. Ja 99% jalometalleista niin on maan sisällä. Niitä on vielä löydy. Oho. On oikeasti, niin tuo oli yllätys. Eli periaatteessa niin mulla olisi ihan mahdollisuus tulla monimiljonääri, jos vain kaive kepillä. Tiesitkö sä, että tuolta sullakin, niin sun kotona, niin kahvin keitinkin on kullitettu? Joo, se on sun vaan. Niin. No sitten tämmönen fakta, että kilpikonna, kun se asuu, täällä on joku Michelangelo. niin, kun ne asuu niissä omissa järvissään tuolla maailmalla, ja sitten semmoista, kun menee, niin kun tulee talvi semmoisessa maassa, niin se vettää jäihin se potti, missä ne on. No, nehän ei pääse hengittämään sitä jää läpi. No, se on ihan totta. Niin ne hengittää persereijalla. Niin silläkö pystyy niinku hengittämään sitä läpi siitä jäästä? Ei, kun ne silloin siellä, niin ne kato kilpikonnat alentaa aineenvaihduntansa 5%. Se on vaihtolämpöinen elää. Ei ole tasalämpöinen nyt ihminen. Jaa. Niin sen keuhkotkin menee horrooseen. Joo. Eli keuhkolla hengittyvillä kilpikonnilla tuo elinon tarpeet. Jopa puolet niiden elämästä. Oho. Sapullahan on ollut yksi tarpeet on koko se elämä. Niin onkin, mutta ei puhuta sen takia, että mikä. Eli niin kumminkin se vaihtuu sinne horrokseen, niin sillä voi vittu se meni nyt se juttu täältä pois. No. Kumminkin sillä on joku juttu, millä se saa sen pyllyreijässä olevan jonkun rauhasen, niin se siitä veestä ottaa sitten hapea. Voi vittu, vähän sillä kiduuset persereessä. Niin. Aika käteen. Tuli muuten tuosta mieleen, kun meillä on töissä semmoinen vähän lyhempi kaveri, tietysti 2, niin mä sanoin tässä töissä just yksi Mikko. Ei ole Mikko-niminen, ei, mutta siinä on kans 2 koota keskellä. Ja ei puhuta nimille, mutta alkaa Ju ja loppuu A ja siinä on 2 koota. Joo. Joo, kakku. Niin, mä sanoin, että se on luojan lykketty meillä, että nuo meidän kypärät ei ole vihreitä. Kato, kun kaikki kahtoista Jumalaa, että oli meidän kilpikonna tuolla. Joo. Mutta hei, siellähän oli vielä Saku Minttuviina Itänimellä oli ja mulla on 1. Tämmönen. Aika moni on varmaan kuullut kyllä tästä, mutta sanon silti. Onko kuullut tämmöistä kuin Titanic? Ei se on. Ei sentään. Tuolla Texasissa Wichita Fallsissa. Anteeksi, vitsinä? Joo, Wichita Falls. Niin. Teillä on maailman pienin pilvenpiirtäjä.
joka on rakennettu vuonna 1912. Mä oon kuullut tämän. Onko sä kuullut? Miettikää, Tell me about it. se on vaan 12 metriä pitkä, mutta se silti luovitellaan pilvenpiirteeksi. Aivan käsittämätön. Joo, tarvitaan sinne taustalle. Tiedän juu, en mä selittää. Ei sitä kannata voi. Niin se on. Eikö se on se joku rahoituskusetushamma? Joo, siinähän oli joku semmonen, että se sai jonkun aika jumalattoman rahoituksen siihen, että hän rakentaa maailman isoimman pilvenpiirtäjän. Ja rakensi, niin olisiko ollut 5 huonetta siinä? Jos on niin tosiaan, että se oli 12 metriä pitkä. Kyllä. No hei, mä tuon puhuvin tosiaan se. Eli Korkea. ja se olisiko ollut 104 niin yhteensä sisätilavuus. Mutta kun siinäkin kuitenkin, kun monia satoja tuhansia sai kerättyä, niin aika ison kyllä sai tehdä. No, kyllä. Tämä oli kyllä. Niin sehän keräsi niin rahoitusta useammalta porukalta. Ja sitten se viivästyi. Sillä oli kaikkia tekosyitä, että se viivästyi, että miksi tämä ei tullut. Ja sitten loppuviimeksi on ihan vakuudelta rakentamaan sitä. Niin se jotenkin sai siitä sopimuksesta, että sen pitää olla edes jonkunlainen, että se saa pitää ne rahat. Ja ne yritti vettää oikeuteenkin sitä, mutta se sai pitää ne rahat. Se äijä. Kun sitä ei ollut tarpeen, että yleensä ne aika tarkasti kahtoo tuo. Mulla on yksi tämmönen vielä. No niin. Ootteko kuullut ikään Titanicista? Onko? Joskus jos elokuvahan sattuu. Joo. Vähän jossain. Joo, no se Jaska ja Roosa. Niin muuten oikein. Sitten on siellä autossa nus. Se on muuten jännä siinä elokuvassa, niin sillä vanhalla mummulla, niin sillä elämässä on niinkö suurin tarina on se, että se on koditonta äijää nussinut veneessä. Ja sitten mitä ne ajattelee sen niinkö mies ja lapset ja lapsenlapset ja muut. Niin, totta. Vanhoilla päivillä vielä tuosta irstausta. Niin just. Ne kun tämmönen kuin Wilhelm Gustloff. Puhutaan tämmöisestä Natsi-Saksan Titanicista. Joo. Se upotettiin Itämerellä toisessa maailmansodassa 30. tammikuuta 1945. Eli siinä oli vähän niin kuin Lapin sota jo vähän niin kuin loppunut. Se oli ihan siinä loppupuolella. Mutta siitähän ei tietenkään nyt puhuta sen takia, se on niin kuin liittoutuneet, sen on upottanut, niin kuin mä voittaneet. Paljonko Titanicissa tai monta ihmistä hukkui Titanicissa? En mä tiedä, olisiko joku vaikka 700 ihmistä. Mä veikkaan sen 8,5. No, se on niinku 1517 uhria. Niin, mä taisin sanoa. Niin. Tämä mikä tuolla, se on aika niinku puhutaan, että se on niinku valtava määrä ihmisiä. Onhan se paljon. Enemmän kuin Kivijärvellä asuu ihmisiä. Niin. Ja Kohtaperhossa. Kohtaperhossa myös. Mutta tämä Wilhelm Gustloff, mikä upposi, niin sinne meni 9340 ihmistä. Oho. Niin aika paljon oli kaikki. Joo, joka ikinen huuli, ketä oli siinä kyydissä. Ja suuri osa oli ihan siviilejä, että siellä oli jotain haavoittuneita entisiä sotilaita myös. Mutta suuri osa oli ihan siviili-ihmisiä. Ja se Neuvostoliiton laivaston sukellusvene upotti sen torpeedoille. Mutta eipä siitä niinkään kovin hirveästi puhuta. En mä äkään puhunut. Nää justi, aika iso, se oli ihan ääriähyöty täynnä ihmisiä, että sen enempää mä en muista mikä siinä oli syynä, että mikä siinä, miksi sitä että varmaan pommituksia karkunta jotain tämmöisiä, että pelättiin liittoutuneita. Varmaan tämmöinen siinä on taustalla. Siitä on tehty elokuvakin vuonna 1959, mutta ei ole itse en ole kyllä kyseistä elokuvaa nähnyt. Niin ei ole Netflixissä. En tiedä, mutta taisi Yle Areenassa. Niin. Tuleeko muuta Sakun katsottua Yle Areenasta ikinä mitään? Kimman mä oon kahtunut sieltä. Pikku kakko oli joka perjantai. Siellä on sekä jostain toiselta sivustolta. Anteeksi? Niin, että Pikku kakkosta tulee katsoa. Tyydy kyllä. No joo, okei. No joo, no niin. Joo. Mutta onko sulla vielä joku fakta? Ei, mulla meni nyt aina kaikki tuossa. No niin, selvä. Kaikki tyhjäksi. Onhan tässä kato nyt saatu jo puhuttaa, mutta puoli tuntia meni justiin rikki. No niin. No niin, ei mitään. Mennään seuraavaan aiheeseen. Valitse toinen, yksi kahdesta, ei molempia, parempi yksi pyy. No niin, tosiaan joo. Valitse toinen, yksi kahdesta, ei molempia. Parempi yksi pyy-osia. Mitä mieltä muuten Saku on näistä meidän osioiden nimistä? Kyllähän nämä on aivan hulvattomia. Eikö ole? Puhuu tähän, varsinkin vanhaan kansaan, niin varmaan tosi hyvin. Mitä sä tuolla täällä? Niin. Ei ihan se horisio. Tuota teidän ikäluokkaa.
Niin joo, vanhaa kanssa. Niin. No ei kyllä ihan hauskoja kautuksia. No niin, hyvä. Joo. Menee Fanta päällä. Menee joo. No joo. Toivottavasti. Joo, onko Tuukalta siinä? Oh. No hei, Numero 1-32. olisiko hei spesiaalit vieraksi, niin se olisiko Saku sanonut? No niin, Kyllä. 17. okei. Ottaisitko mieluummin sellaisen lemmikin, joka voisi olla mikä eläin tahansa? Tää on tullut pass. Otetaan joku toinen. No 11. Oli muuten vitu luotu. Ottaisitko mieluummin sormiksi penikset vai veitset? Otapa nyt. Penikset. No kyllä mä veitset ottaisin jo 100 kertaa 100. Miksi mä nyt olisi nippukyrpiä? Niinkö molemmissa käsissä. Mitä järkeä siinä olisi? No eihän siinä mitään jiitä. No ei sehän olisi mitään jiitä. No mitä Sako? No vähän riippuu siitä, että tommonen penikset löysät vai jäykät. Sekin oli ihan kivikovat koko ajan. Juuresta löysi. Sitten melkein voisi ottaa. Sellaiset rekepammat. Sitten ottaisin ehkä kyllä. Niin. Ottaisin kylmät sormiksi. No niin. Se on kato jotenkin ehkä vähän käytännöllistä. No se on muuten, joo. Mitä käytännöllistä siinä, jos sulla on kyrvä? Niin No sähän periaatteessa voit saada vaikka vetoketju auki niillä. Niin. Mutta jos sulla on veitset semmoiset hirveät katanat tuossa noin. Eihän se onnistu. Ja sitten ensinnäkin, että jos ne on vitun teräviä, niin kepä se giulista kiilistä. Koska sitten sulle kuulia. Joo, no, sä ei saa siitä ihan, se on se pikkusen hiltti, kun sä kopeiloisit pippeleillä sun omaa pippeliä. Niin se on muuten ihan. Se on ihan totta. Se on hyvä. Sitten kun sä söisit pizzaa, sä laitat serkottaa laittaa majoneesikin päälle. Niin. Sä syöt pissit sitten. Nyt ei ole vittu mun sormissa nyt on vähän. Mulla on vähän talon majoneesia tuossa, niin No niin. Joo niin. Mutta miettikääpä sitä, kato, että kun meikähän on semmonen niinku broidi handshake heitteli. Ja kun mä kättelen aika, mä näen nyt meni niin monta juttua ohi. Niin, joo. Se broidin mä ymmärsin, että se on joku kana. Handshake meiti. Aina kun meikä... Niin, ja oli vaan kättelen, kato. Niin kuin meitä kavereita. Meillä on aina suhteen joku hauska kättelyt. Jaa, on saada kuullut. Ja mä luulen naurattaa aika monia se. Joo, niin. Naurattaahan se. Joo. Niin, kato, onhan se nyt vittumainen sitten, kato, kun jollain veitsille jalkaa siinä, niin kaikilta käät paskaksi. Niin, mutta sehän on tosi lepposa, kun sä kylutella käydä. Se on kanssa joo, ja kaverit, sun kaverit varmasti arvaa paremmin. Ne tykkää. Se on tällaista nykypäivää. No se on, kato, joo. Täällä voi kaikki. No niin, eli Ville ottaisi Nyt mä ottaisin ne veitän, joo. Saku kyrvät ja mä en vastaa. Ei, taas on kysymys. Ai monta taas. Onko Sakulla? No mä vastaan tähän, että mä otan toiseen kätteen veitän toiseen kyrvään. No niin, hyvä. No niin. Mennäänkö sä, ei avata enempää, mutta sulla voisi olla sitten semmoista 6 tyttöpuolista kaveria. Niin. Tähän riski. A week. Mulla on se seuraava. Vai onko Sakulla? Ei kuule, Sakulla ei ole tähän. Ei ollen. Ei tähän osioon ei tajunnut. No kyllä pitäisi olla joku nyt. No ei, otetaan täältä nulla näitä hyviä. Ne otetaan hei Tuukalla. Otetaan sieltä niin. Saat se kun taas ottaa numero. 7. Se otetaan lemmikin. Repisitkö mieluummin irti kaikki kyntäsi yksitellen vai kaikki hampaasi? Ihan todella helppo. No. Kynnet. Ihan eniten. Kyllä sen kynnen irti saaneen, niin voisi ottaa hampaat. Mä olisin kyllä kans kynsimiehiä. Mullahan kato, meillä tulee itku, kun pitää ajatella tällainen hammas näin. No niin, no se on kyllä. Mutta Sä oot myös... se, että se on sen takia kiviä, sun hammas, kun se on tulehtunut. Niin. Ja sitten, että jos on ihan terve hammas, niin... Eikä mulla se edes kipiä on täällä, että mulla on jotenkin hahista. Jaa, se pelottaa. Pelottaa. Komea. Oikeesti niin. Siksi mä oon teidän kanssa, mulla on tosi sellainen lentoa. Niin. Ei vittu, sä et hyvä taas käännyttyä näin. Joo. No, ei pystyisi niinku antaa kenenkään läpi hammaita. Jotenkin tiedäkö elokuvissa. Niin, mutta se piti ite ready. No ei. Oota sä nähnyt, hei, Tom Hanksin Tuuliajolla. Niin. Siinä ottaa luistimelta hampaa. Oi soo. Vittu se on kova. Saku vajan näin. En todellakaan, mutta jännittää sajana. Kyllä vähän mieluummin ikaisin, mä tuohon vaan pihit kiinni ja tämmöisessä kynnäin. Multa kato otettiin, kun töissä mulla jäi nolo jahtaa väliin. Niin kuin Kurikassa sanoo. Niin jäi tuo peukalo. Joo, hyvä kun menit sen kauuksi, niin varmaan koulu. Niin. Ja nolo jahtaa väliin, niin peukalo töissä. Sitten se lähti melkein irti tuo kynsi. Ja sitten mä menin terveyskeskukseen ja siellä ne yritti puuduttaa ensin sitä, että ne laittoi 3 kertaa, niin siitä muutaman päivän päästä. Niin ne laittoi 3 kertaa tuonne kynsin nauhaan puudutusainetta, mutta toki silloin se oli niin tulehtunut tuo sormi, että
se ei niinku vaikuttanut se pudotusaine. Ja sitten ne repii sen pihteellä irti tuon kynnen, niin kyllä oli kipiä. Eikö se on pitänyt porhata siihen tai painaa reikä siihen kynteen? Joo, mä painoin silloin edellisenä päivänä, tai heti silloin samana iltana, kun se meni, kun se oli ihan täynnä verta tuolta kynnen alta, niin mä sitten tuolla varsin neulalla niin lämmitin tuohon mikros. Se on joku iltapuuroi teille. Niin justiin. Eikö tuolla kynttilässä? Niin kuin kuumesin sitä, sitten otin pihteelläkin sitä painoa sitten tuohon reijän tuohon kynteen. Ja sitten monta kertaa eestakaisin, kun sehän kovin kauan pian lämpöä. Niin se piti aina katsoa niin eestakaisin laittaa. Ja sitten Saijalla oli kiire jonnekin. Frisbee-golfia heittelin, mä en muista se nyt. Joku tosi aivan vituntari. Tytönä tuun nyt, mikä sinne kestää, tuun nyt. Mutta no vittu, ja mä painoin sen, katsoin vähän niin liian lujaa tuonne, että se on niin tuosta kynnestä läpi ja noin 1,5 senttiä pitempään. Se veri tuli ihan saatanasti. Se kun mä pidin sen polven päällä sitä, kun mä painoin, niin se pöydälle asti tuli sitä verta, että se on oikein niin tirsku niin elokuvissa. Sitten mä menin vessaan ja mä että meillä on pakko olla desinfiointiaineita täällä jossakin. Niin siitä löytyi semmonen, missä luki niihin kyrillisillä kirjaimilla, kun niin vitun vuoda pullo, että ei kirvele. Niin painoin sen tuohon siihen kyllä reikään ja ruutasin sitä sinne, niin heräsin seuraavana aamuna niitä vessan lattia, että vittu kun kirveli saadaan. Mutta oli siellä vähän tosiaan pertä ja piti päästä pihalle. Mutta siis mihin me jäätiin? Niin, se oli se kynnet. Niin, kynnet vai hampaat. Kyllä mä ottaisin kuitenkin sitten ne hampaat. No ei, kun sitten taas kynsi kanssa vaan takaisin. Kyllä mä nyt ne kynnet sitten kanssa, nyt kun mä olin järkiini tässä. Kyllä mä ne kynnet varmaan ottaa. Hyvä valinta, hyvä valinta. On joo, kyllä. No joo, mulla on sitten tämmönen taas ite keksimä. Että joka kerta kun syöt, niin sitten siihen ruoan päällä sun on ihan pakko ottaa se pikku teelusikallinen omaa paskaa. Joka kerta. Tai sitten niin, että se ruoka, mitä sä syöttiin, ei maistu miltään ikinä. No ehdottomasti se, että ei maistu miltään. Ei ikinä maistu yhtään miltään. Sitähän on kans tosi helppoa. No. Siis kyllähän mä ottaisin paskaa. No kyllä mäkin ottaisin sitä omaa kuitenkin. Niin. Hei, easy peasy. Omaa paskaa ja pieni teelusikallinen. Siis ei siinä muuten mitään nyt. Kato, mä rakastan ruokaa. Paskaa. Niin vaan sä rakastat paskaa. No ei, mutta siis ei pystyisi, tiedätkö, elämään siinä, että ruokaa ei vasta mitään. Niin, että se on susta pahvimmakusta aina. Se ei pysty. Eikä se maistu pahaa, kun ei monilta. Niin, ei yhtään mitään, niitä vettä. Mutta ei Seinäjokista vettä. Seinäjokinen vesi, se aisastuu niin. Ja Tampereen vesi niin ei paskempaa. Kurikan vesi on vitu hyvä. Anteeksi nyt karkea kieli. Kurikas on tosi hyvä vesi. Ja nythän ne meinaa tehdä niin, että ne rupeaa justiin siitä kylätä, mistä mä asun, niin se on tosi iso pohjavesi esiintymä. Niin ne meinaa nyt tässä lähivuosina niin tehdä niin, että rupeaa pumppaamaan Vaasaan sitä vettä. Oho. Kun Vaasassahan juo Kyrönjoen vettä. Niin se. Että puhistaa sitä Kyrönjoesta. Joo. Ja mietin, että kuinka paljon sitä pitää puhistaa, kun ihan jonkun verran on peltoja tässä Kyrönjoen ympärillä, kun paljon sinne valluu niin paskaa. Hyvissä. Ja lannoitteita. Ja lannoitteita ja kaikkea. Hyvin sili. Hyvin eläimen käsy. Olokaa. Onko vielä... Valitsit toinen yksi. Mulla ei ollut kuin tuo jos heitettiin väärälle. No heitetään yksi vielä. No heitäpä sä sen. Mä sanoin, että 69. Ei ollut niin monta. Halusin vain sanoa. Tää on ykkönen. Sitä ei varmaan otettu vielä. Okei. Taupikasta. Menettäisitkö mieluummin sukupuolielimesi vai lihoisit 100 kiloa? Hei, 100 kiloa ottaisi eniten. Mä en voi kuitenkin laihuttaa sen pois. Vai jääkö se niinku... Se jäisi sulle loppuun. Se on melkein sitten samat kummauttaa. Sitten jos sä mietitpä nyt, kun säkin painat, kato, varmaan jo lähempänä 100. Tarkkana sako. Niin, sitten kun siihen ottaa vielä toisen 100 lisää, niin sehän sitten oikeastaan, ei se värkki toimi enää siinä. Ja sitten se huonontaa aika paljon sitä niinkö elämänlaatu. Ja lyhentää myös elää. Niin, siis saantimahdollisuudet on pienenee siinä väkisin. Ei mulla aina on ne charmat. Ja mulla on niin iso meisseli. Niin, että se ei vaikuta siihen sitten ollenkaan. Joo. Kyllä mä ottaisin se 100 kiloa siitä. Joo, sama. Mä oon kuitenkin se, että mä tykkään niin paljon ruuasta. Ei tämäkään näin. Joo, eikä mä kyllä sen 100 se ottaa. Se on se. Se on kyllä. Oliko se siinä? No oli siinä. Se on siinä. On nyt. Korkeakulttuuria. Korkeakulttuuri Nurs. Korkeakulttuuri nurkkaus. Korkeakulttuuria idiotelta. Joo, tosiaan korkeakulttuurinurkkaus. Korkeakulttuuria idiootilta, niin korkeakulttuuri, mitä se on?
Sä nyt joka kerta. Ei kysy, mitä meno vierastas. Joo, no. Jotain se meinaa. No niin, kiitos. Tää oli tosi hyvin sanottu. Joo. Mutta mä en mene, tässä oli semmoinen pieni takakieden tässä näin. Mitä tehdään semmoinen alakulttuurinurkkaus? Mun mielestä räppi on alakulttuuri. Ei. No ei se on korkeakulttuuri. No se saa sitten olla ihan omalla nimellään sitten. Korkeakulttuurinurkkaus. Tehdään semmoinen räppi. No joo, no tehdään nyt joka tapauksessa nyt niin, että pidetään pause. No niin. Ja sitten katsotaan, että onko me tehty räpit vai ollaanko me tehty nuo rullot. Tämä vie aikasi kallista. Anna anteeksi tästä erheestä. Tiedän sen olevan perseestä. Joo, tosiaan me unohdettiin sanoa aiheet ja mä annoin Tuukalle aiheeksi keppi ja sitten Saku sai aiheeksi. Happo Hotel. Joo, ja mulla oli aiheena kenguru. Niin kuka sanoo ensimmäisenä? No, sakset. Oli. Kivi, paperi, sakset. Ei vittu, mä häviän. Eikä sitten, no sä oot sä eka. Kuka sitten? No sinä mielestä. Mikä sulla oli? Kivi. Mullakin olisi kivi. Ei, mutta clockwise kato. Anteeksi. Viisas kello. No mä voin olla vaikka toisena, niin jos te niin ovat fine, että olla viimeisen. No niin. Mulla oli tosiaan kenguru aiheena näin. Tää lähtee. Kengurut elää kaukana Australiassa. Se on supersankari Sydneyn ritariässä. Saku sanoi, se hyppää metrejä 9. Jos se olisi ihminen, se olisi Action Man. Tappelussa se lyö lujaa, sattuu vitusti. Se on legendan asemassa, niinkö Pressa Juho Kusti. Paasikiveä tarkoitin tietysti. Se on Suomen 7. pressa. Tämä oli tietolysti. Kengurusta mitään en tiedä. Aihe on paska, niin keksin muuta shit tiedät. Runo loppuu nyt pikaiseen pätkään. Muistakaa, että vertasin kengurua ritariässään. Wow. No oli hyvä. Eikä ollut oikein. Oli. Kiitos. Oikein. Sitten No niin. Happo Hotelli. Tää oli tosi vaikea aihe, pitää nyt täsmentää. Mähän on niin paljon ollut Happo Hotellissa kuin te. Vaan niin nuori kuitenkin. Mutta tässä tulee vähän kaikenlaista käännettä. No niin. Aina jännittää. Vittu. Video. Eli Happo Hotellista lähtee runo. Eli Happo Hotel tuo nuoruusvuosien lempipaikka. Rakastan ovipeeloilla. Se ikävää muiden mielestä onkin vaikka. Diskoon menen tanssimaan. Spottaan sieltä tytön ja pyydän mun mukaan. Treffeille tytön kanssa minun huoneeseen. Pistämme valot pois ja astumme vuoteeseen. Ruolariin menen kanssa kaverin. Toivottavasti voitan sieltä jotain, vaikka levarit. Finaalissa pois tipun. Voisiko tuo tuolarin pitää ja haistaa vitun? Herra mun veren. Ai hieno. Oli käänteitä. Ties tunteita hyvää. Kyllä. No. Piti vähän sensuroida siitä välistä, kun oli vähän Rubiakin sanoja. niin, ja sitten kato, vähän meinasi alkaa tulemaan, tiedä, kun hän semmoista niinku, ei lapsille soveltukaan. No siis kyllä. Mutta mä vähän oikeasti toivon, että tulee tuo ovipeilo. Mun mielestä se on niinku aivan niinku vitun hauska sanana jo. Se on kyllä. Tossa oli hieno, että Kiitos. Nyt on sitten Tuukan keppi. no niin, hyvä. Maailman vanhin lelu on keppi. Sillä leikki myös Peppi. Keppi kun nurkasta löytyy, suu hymyyn kääntyy. Voi kepillä vaikka käpyjä lyödä ja sen jälkeen sen kävyn syödä. Ville kepistä tykkää ja kepin Sakun käteen työntää. Jolloin alkaa Saku keppiä käyttää. Se on Sakun eka lelu. Alkaako tästä kepin ja Sakun loppuelämän taru? Saku keppiä heilauttaa ja sillä ampiaispesään kopauttaa. Tästä ampiaiset suuttuu ja pistimet kohti Sakua suuntaa. Osuu ampiainen Sakua hänen omaan keppiin. Ville silloin sieltä rientää helppiin. On Sakun keppi nyt rikki, sillä ei leiki enää edes Peppi. Toivotaan, ettei lopputulos tälle lorulle ole liian karu, eikä tule kellekään poru. Oho, Kiitos. aika tasoin. Oli oikeasti hyvä. Kyllä. Kiitoksia, hei, veljet. Kiitos siinä. Mutta Kiitos. oliko tosiaan niin, että me ei tehdä näistä räppäjä? No saavat lisätä biitin tuohon taustalle. No ei se oikein, se ei smurf. Mutta näin me nyt sitten tehdään. Ei, Hei, palataan ensi kerralla.
jos tulee palautetta, jos tulee paljon palautetta, että tehkää. No, niin sitten, totta kai. Mä haluan palveluammatti. Kyllä. Näin just. Hei, kiitos. Mennään, kuulijat kysyy, me vastataan, vaikka ei tiedetä osia. Tää on lempiosia. Onko? Oh. Mulla kanssa. Se mä tykkään tästä kanssa. Kuulijat kysyy, me vastataan, vaikka ei tiedetä. No niin. On tullut eniten tähän astisista varmaan. No en tiedä. Aika varmaan saman verran kuin ensimmäisessä jaksossa on tullut. Eli aika hyväisesti. Mutta onko teille tullut mitään niinkö... Mulla on tullut muutama semmoinen. Joo, tai kuulijapalautettakin voidaan tässä samassa ottaa, jos olisi Tuukalle tullut. Mulle tuli tänä aamuna viimeksi tämmönen, että kysymys turhaa ääniohjelmalle. Milloin alatte myös lykkäämään mainoksia podcastiin? Tämänpäiväinen vieras on ymmärtänyt mainoksien tärkeyden ja laittoi Twitch-livestreameihin asetuksen, että katsojille näytetään 30 minuutin aikana 26 minuuttia mainoksia. No hei, siis me otetaan vastaan, mutta ei ole vielä tullut ketään. Ei pitäisi näyttää semmoinen, mitä me halutaan mainostaa. Niin, että ei niin sillä lailla niin, että Ei hei, mitään sellaista mainstream-paskaa näitä mainostaa. no, näin just. Kyllä. Ja sitten, ei nyt puhuta nimillä, mutta mä oon joskus vähän niin ärsyttää jotkut, kun ne niin tuotteistaa sitä. Me halutaan olla tämmönen niin kuin, hei, meidän oma juttu tässä. Ja sitten jos me ottaa joku yhteyttä, että hei, että meillä on tämmönen linja-autoyritys esimerkiksi. Ja sitten me todetaan, Tuukassa, se on ihan paska sun linja-autoyritys, että ei me oteta sua tähän. Niin. Niin, että sitä mieltä, että se on hyvä linja-auto. Mutta avoimia ollaan tarjouksissa. Totta kai, että ei muuta kuin... Niin linja-autoriksi pitää saada ilmaisia kyytejä ainakin. Se on kyllä. Ja jos ei sitä, niin ainakin päästä kyytiin sitten niin istumaan muiden sinne. Eli kahta tässä hommaa. Niin, ja sitten että minun pitää saada se mun porttikielto pois sieltä. Niin ihan ensimmäiset. Mulla on kaikkiin näihin kyseisiin. Sä tunnet piston sydämessä siellä, kuka kuuntelee. Mutta joo, ei mennä siihen sen tarkemmin. Sitten on myös tämmöinen tullut palautetta, hassuhauska podcasti pojille. Vaan perkele, kun jäi se tunnari viikoksi soimaan päähän. No siitä voi vain kiittää yksi ja vain ja ainoastaan Riku Laajalaa. Rikulle tästä niin iso käsi. Tosi iso. Hyvä Riku, hei. Hyvä. Yes. Noniin. Rikuhan on sanonut, että se ei tämmöistä paskaa kuuntele. Ei varmasti. Sitten on tämmöinen myös, että helketti, kun piti taas nauraa silmät päästä. Oho, se on muuten naurennut paljon. No se oli hyvä pala. Ja naurattaahan se. Luokatonta juttu. Niin, puute. Juu. Siinä oli kaikki. Siinä oli palautteet, mitä mä osaan. No niin. No mulla on täällä... Hei Voitu, palata äkkiä, hei. Tuliko ikään siltä vetelin siltä Tom of Finland osallistujalta Ei ole viestit lisää. ei tullut. Lopettikohan kuuntelun sitten, kun otettiin sen siihen. Varmaan. No joo, no. Eikö se ole Voice of Finland? No niin, joo. No. Melkein sama. Menee se kaskenattua. Finland kuin Finland. Joo. Mulle tuli muutama kysymys. No? Ihan niinku tonne DM-puolelle. Kyllä, RM. Joo. Yksi tämmönen nimeltä mainitsematon. Aika kova pleikkapelaaja nykyiseltä. Art. Tuukka tietää. Alkaa A-leelu. On getto, mutta I. Geritto välissä on K-kirja. Joo, Ketto Matti. Pisti parit kyssärit tuli. Ja niin, hyvä. Se oli tässä aika härskejä kysymyksiä. Se ei haittaa. No niin, ei. Viivajaa sitten. Joo, ei tää ei ole niin paha tää eka ainakaan. Kuka on teistä komea? No mä ihan oikeasti nyt, jos tässä mennään niin oikein tuonne syvään päätyyn, niin kauneus on katsojan silmissä. Kyllä. Ja sua on katsottu kaikkein eniten niin kuin meistä kolme. No sehän on, mutta ihan muuten, jos puhutaan, niin se on ihan totta, että paljon enemmän minun naama on näkynyt tuolla valtamediassa, mitä tein. Niin. mutta on hyvässä ja huonossa. Niin, että oli se elefanttimieskin. Kyllähän ihmiset sitä kahtaa. Niin jo. Mutta kyllähän täytyy rehellisen olla niin oikeasti, niin kyllähän meikä komea. Kyllähän se näin on, että meikä. Hyvin sanottu. Joo, kyllä se eikälle menee. Se on, kyllä. Hyvä kysymys. Tuo on hyvä, että päästiin tänne niin yhteisymmärrykseen. Meikä, että meikä. Kaikki olisi tämmöiset, että meikä. No niin, no ei mitään. Sitten oli vielä tämä toinen. Kenellä veljeksistä on korkein lipido, eli ns. Lisääntymishalu? No, tästähän voidaan sanoa, että mulla. Joo. Halu on lisääntynyt. Mäkin mietin ihan tuota samaa, mutta taas lisääntymishaluahan se ei kerro. Se on, mullahan lisääntymishalu on, se on ihan kyltymätön. Mutta ei vähän huonosti ole päässyt lisääntymään. Joo. Just. Se on itse kuulla vähän sama. Tuli tuosta semmoinen, että meillä on töissä semmoinen yksi Jari. Ja se on semmoinen 65-vuotias, ja hänellä on erittäin vahva libido. Ja se on
jokseenkin semmoinen, että aika pienelle korokkeelle nousee aina, kun itseään kehuu. Joskus saunaillossa tuli puheeksi tämä kyseinen aihe, että onko hän saanut ja näin. Ja sitten pojat rupesi vähän hänelle sanomaan, että sä oot niin vanha, että ei se vaan niin nousekaan enää. Jari sitten sanoi, että kuule, eihän tiedä, kun liikkaa vähän nähdä, niin leuka-aste nousee. Sitten, että no et sä oot pitkään aikaa varmaan saanut, niin sanoi, että kuule hän on enemmän elämässään harrastanut seksiä, mitä sinä oot avannut ovia elämässä. Oho. Ja se on aika paljon. Se on kyllä aika paljon. Ja sitten työkaveri sanoi, että no sä oot sen verran iäkästä, sulla menee varmaan niinkö Viagraa jo, että kerropas meille, minkä värinen se Viagra on sisältä. Ja Jari sanoi, että no en kuule tiedä. Niin tämä mun työkaveri sanoi, että niin, että sulla menee jo kokonaisia sitten. Mutta joo, eihän se tosiaan sitä sano, että haluat olla kova. Linja. Ei pääse, mutta mä oon todistetusti ainakin kerran. Saanut. Näin just. Tuukaakin kyllä jännittää joka isänpäivä, tuleeko korttia. Niin. Ei ole tullut. Muuttaa useasti, niin ei tuu. Niin, ei sillä matkalla. Niin just. Joo. Hyvä kysymys. Oliko enempää tästä gettomasta? Ei ollut tältä gettomatilta. Kuunteletko sä muuten vielä sitä perusveitsi Heikkiä? Ei kuuntelen kyllä perusveitsi. Joo, mua jotenkin naurastaa aina se, että kun meillä töissä on yksi Joje, kuka mut oli edellisessä jaksossa vieraana, niin mä aina puhun sille, että kuunteleeko sä perusveitsi Heikki. On jäänyt mieleen, kun Saku joskus kuunteli sen nimistä artistia. Ehkä onkin joskus kuunteli. En oo kuunnellut. No, oppas hatseliitä. Onko siis semmoinen artisti? Perusveitsi Heikki ja Lika Aki. Sitä mä oon kuunnellut. No niin, no sitä sä oot kuunnellut. Perusveitsi Heikistä, niin en oo ikinä edes kuullut. Ville kuuntelee vain eläkeläisiä. Mä kuuntelen eläkeläisiä, sitten niitä ei ole peruunapua. Mutta niillä on kyllä hyviä biisejä niillä enääkin. Niitä muuten. Sold out. Eläkeläisiä. Hei, sold out. Kiitos siitä, lähdetään meillä sold out. Shouttia hei. Shouttia. Että mä nostaa jalustalle. No niin, hei, mun biisi shoutti. Justiin. Ensimmäinen, joka on tullut, niin halusin vain muistuttaa sua siitä, kuinka mahtava tyyppi. Joo. Kiitos. Joo. Kiitos paljon. Kiitos äiti. Kiitos äiti. Oli mukava. No niin. Mä oon tullut 2 kertaa muuten sama. Oho. 3 kertaa. Koittamaan ruvettelemaan. Kiitokset. Tänne on joku laittanut, voi helketti. Tänne on joku laittanut 1 000 000 kertaa tämän sanoo. No niin. Arvostan sua oikeesti. Tämmönenkin oli tullut. Oho. Kiitos paljon. Tuntuu hyvältä. Tuntuu kyllä. Mutta mä sain kysymys. Kuka teistä on vahvin? No mä voin tästä heittää, että jos heitetään personal bestit, niin mitä on saanut nostettua tai punnattua. Sinähän oot kyllä. Mä oon 105 penkistä. Maasta on vetänyt 165 ainakin, jos 170. Ja kyykyssä mulla on ollut, olisiko mulla ollut 125 tai 130. Siinä on mun niitä. Oon joskus nostanut 8 000 € pankkia tuolta. Se on muuten pitusti paljon enemmän kuin mulla. Joo, ei Saku. Ei, kyllä mähän niin, kilon kässäreillä teen. No niin, kyllä Ville varmaan riskejä. Joo. Mutta se on vuosia ja vuosia takainen juttu. Kyllä. Että en tiedä mikä tällä hetkellä on. Sitten, kuinka paljon Saku on joutunut kärsimään nuoremman veljen roolista? Aika vituusti. No kyllä no hei, sillä lailla joo, että varmasti, että te sen kotona oot niin hirviästi. Vai ootko omasta mielestäsi? Joo, siis kotona on kans kyllä äijät silloin kun mä olin ihan nulikka, niin kyllähän te niinku koko ajan vittuulitte mulle ihan suoraan. Että vittuun on välittämistä. Niin se on. Ja siis semmoista niinku, sanotaan, että jos se olisi näin kova äijä, niin oishan se nyt niinku tunteisiin mennyt. Tuntsukka. Ja sitten kyllä myös koulussa. Tuntsukkaa? Niin, otas salttia sun. Salttia sulle ei. Mut siis niinku koulussahan on tosi paljon. Niin, kun mä oon kanssa sitä niin, että sä oot varmaan kärsinyt aika paljon siitä, että sä oot niinku Tuuka ja Ville Pikku. Kyllä. Niin, että se on niinku se ennakkoasenne opettajilla ja tämmöisillä on varmaan ollut valmiiksi vähän sen. Kyllä on se, joo. Kyllä. Itse myös muistan sitä, että kun ei puhuta nimillä, mutta ensimmäinen matematiikan tunti. Ja sitten yksi semmoinen opettaja, joka ei enää on nykyään eläkkeellä, niin oli ensimmäinen matematiikan tunti ja sitten oli nimeä saatiin läpi, että ketä kukin on. Ja tuli sitten, että no joo, että vaikka Elina. Että joo, Elina, joo, no sinä oot sen ja sen tyttö ja sen, no niin hieno juttu. Ja sitten joku sitä, Jouni, no niin Jouni, joo, sinä oot sen ja sen, ja isäsähän tuo ja tämä ja Itäniemen Ville. Et kai sinä on Itäniemen Tuukan pikkueli. Että tämä oli se asenne. Että kaikilla muilla puhuttiin niin vanhemmista mukavia näistä, minun kanssa, et kai vain oo. Niin. Se oli vähän sillä lailla. Jep. Mutta sulla oli varmaan vähän sama. Joo, ja ehkä vähän vielä enemmän. No niin, varmaan sitten kun minä olin vielä kanssa sinne, että hirveästi tuhoa. Ei, mutta sitten onneksi siellä oli vielä muutamia opettajia, jotka oli sitten niin ihan uusia, että ei ollut
ennakkoluulot välttämättä niin pahat, mutta kyllähän mä sitten sain ne ennakkoluulot sitten niillekin tehtyä. No niinkin. Että olisi kannattanut ollakin nyt ennakkoluulot. Niin kyllä oppii olemaan. Niin kyllä. Joo. Pätkä viekö. Mutta kyllä mä luulen, että se on vähän niin pikkuveljen asenne. Kyllä mäkin on sillä lailla, että kun mä oon ollut kersa, niin kyllä mä oon kärsinyt, niin kaikki pikkusisarukset kärsii isosisaruksista. Joo, tiedät, mulla on sama. Onko? Oot vanhin sisar. Linga. Ai niin, joo, ei sulla ole sitten ollut aikaa. Kärsinyt ikinä mistään. Mutta se kuuluu varmaan siihen. Se kuuluu siihen. Haluaisitko tapailla ketään nyt? No nyt on sellainen tilanne, että kaikki täytään tapailla. Joo, Kyllä. No niin. kyllä. Hyviä kysymyksiä. Sitten, mitä sille Metsolanjärvin kaivuruille kävi? Kysytään taas. No Saku, tätä minulta tuolta kysytty nyt joka jumalan jakso. Mikä nyt on sun vasta? Tää vittua sä kysyt. Sen voi, mä tuliko ikku? Mutta ei. Tää vittua sä siellä. Miksi pihlajan marjat oli happamia ketun mielestä? No en tiedä kyllä. Ne on varmaan No niin mä olen kaikki. Niin voi olla. Että se kettu oli vain yksi niistä, kun ensimmäisenä sanoo se ääni. Niin joo. näin se on täytyy. Näin se täytyy olla. Ja hei, eikös pihlajan marjan kettukarkis, niin ihan vanhin karamelli, mikä Carpaccerilla on. Niin. Eikö se ole niiden tekemä? Se on mun mielestä niin kauiten niin tuotannossa ollut. Niin joo. Se voi olla. Ja saattaa myös olla, että niin maistuu ihmisille, ketkä on ollut kauiten tässä maailmassa. Se voisi Kyllä olla. Mä oon yksi niin. Monesta on oikeasti ihan Joo, meikä eikä näitä. Ei, nehän ei olekaan mitään muuta karamellia. Niin. Mitä se on, kun on jäniksen selässä? Kuka siellä on ja miten se aikaan liittyy? Onko tämä huomioitu Einsteinin suhteellisuusteoriassa? No sehän mä just, sehän on sitä nopeaa toimintaa. No näin just, että ei tässä ole jäniksen selässä. Niin, ja sitten että varmaan se on semmoista hyppelehtimistä ja loikkimista, niin siinä ei kauaa pysy. Niin. Jos se vähän sitäkin kaappa sitten. Niin, ja voiko se olla kans, että kato, jänisen, niin sehän menee niinku ajovaloja, niinku pitkin. Sehän ei lähde siitä niinku yli. Sitten vähän niinku taas tuli perseellä, niin se on vähän sama. Se voi olla vähän sama. Joo. Niin, ja ei sillä millään vällä vittu liity toisiin. No eipä mitään, sama. Niitä, mä luulen, että ollaan jäniksen selässä, tämä on varmaan tosi vanha sanonta. Tiedätkö, ennen noita ajoaloja Niin, ja autoja. se voi olla, kato, sitten ennen vanhaa ihmiset ratsasti jäniksillä. Niin joo. Niin kun ne oli isompi. Niin oli, ja ihminen paljon pienempi. Kyllähän kun näet vanhaan maalaistaloon, niin ne on tosi pieniä ne ovet. Niin. Se on vähän Oli jänikset oli tosiaan paljon isoa. Ne on hevosen kokoisia. Joo. Kyllä. Ootte hän muuten semmoisen jäniksen vuosi. Semmoinen saada. Joo, se on jo aika vanha. On se. En ole nähnyt. Älä katottaa. Shut up. Mutta liittyy se Einsteinin suhteellisuus? Ei, No ei munkaan. Einstein on nähnytkään niistä. Ei ole. Ei siihen aikaan ollut. Ei ollut enää. Ulmissa. Niin. Sehän Ulmin kaupungissa syntynyt Einstein. No niin. Se on Sitten se on aina täällä sua varten, jos tarvit mitään. Oho. No hyvä. No niin, pystykö vippaa parito? Niin, herätä heti. Oletko ikinä miettinyt, millaista olisi olla seksuaalisesti miehen kanssa? Ei ole kyllä. Ei ole kyllä tullut mieleen. No mähän on kyllä miettinyt. No niin. Mihin tulokseen tullut? Mä oon tullut siihen tulokseen, että se ei välttämättä ole niinku mulle. Ei ole mun paljon kaukkua. Ei ole. Mullahan on siis tosi paljon homoseksuaalituttavia. Jaa. Joo, mutta mä oon miettinyt vähän sillä, että niinku, Mulla tuli just yksi lisää. Ei, mullakin tuli. Mulla ei ole ennen ollut. Ei milläkään ajatellut. kun ei niinku itse näe siinä yhtään mitään siinä. Niin sitten, että miten ne niinku näkee. No ei, kyllä mäkin tätä ainakin miettinyt enemmän sillä, että en mä nyt niinkö en mä sitä miettinyt, minkälaista olisi olla seksuaalisesti miehen kanssa, mutta mä oon miettinyt paljon sitä, minkälaista olisi olla niinkö parisuhteessa miehen kanssa. Niin. Tiedätkö, että vittu kun kaikki olisi helppoa. Ei, se on se nyt laatu. Mä olisin ihan mitä haluaa. Ja toinen olisi, no niin, siisti juttu. Eikä tarvitsisi ruveta niihin roskahommiin jollain. No näin just, näin. Oli omat säännöt siinä. Niin justi, eri huoneet. Niin. Eri talossa. Niin justi, niin. Ja sitten käy vähän lätkää kattamassa sen paneelia pelailemassa. Mutta en mä ole tuon seksuaalista puolta en ole. Mutta hyvä, Saku Saalta. Se on hyvä. Kannattaako se nuori mies ja miettiä? Niin, ihan Kyllä. Tämä oli hyvä vastaus. Hyvä kysymys. Kiitos kysymyksestä. Kiitos paljon. Tai se ei niin paljon. Kuka on lempistriimaaja? Mulla on sellainen kuin Myyrätti. Mulla on kanssa sama mies. Mulla on vaan, Boy. mulla on kyllä mulla ei oo ehkä. Ja ylimieli. Paitsi että ehkä Tuukka King. Tai Ja sillähän tulee aina välillä hyvä kenttä. sieltä oli kyllä, Könten. Niin. tää vaan livettää kyllä enemmän. Niin, pitää olla nyt paussi. Kyllä. Pausella, niin kuin se sanoo siellä aina. Niin.
katsoa. Oli se, että siellä striimissä. Kuka sen sanoi? Tuukakin. Että pausella. Niin. No joo. En kyllä muista itse. Ei, no se niin vähän. Joo, mutta shout out Tuukka. Saada, hei, Soutetti. Niin. Soutetti ja Tuuka. Yes. Tuukakin. Ja mulla niin, ihan oikeesti. Mä myydettiin on kattonut, mutta se tulee vähän sellainen ihan hassua aikaan. No tulee joskus aamulla 11 liima. Se on vähän niinku, ja sitten ne väitti yrität kommentoida sen, niin pitäisi ottaa joku 117 € kuukausi. Mä en tiedä mikä se juttu oli. Älpää selittää. Ei kun ihan oikein se yrittivät. Ei kotisi. Kyllä mullahan on käynyt siellä semmosia niinku tosi fame-tyyppejä. Uskokaa tai jälkeen. No, tuo Herihu name drop. Onko käynyt? No vaikka Jyppe esimerkiksi. No, ei oikeesti, hei, sautti Jypelle. Joo, on Jyppe. Joka vittu on Jy. No ei, mutta ei teillä nyt tietää, että no vipa. Ei, no. Niin tuo Jyppä, sehän on Jyväskylän palloseura. Eps. Sama ei. Niin se kato laitsit kanssa tää helvetti, että miksi täällä pitäisi, mikä tää subi-juttu on. Sitten mä voi helvetti, että mulla on mennyt tuonne päälle. Mitä vittu, mikä on subi juttu? Se kato. Äijä söi semmoista viestiä, että se on subies. Äijällä piti olla keliakia ja äijä tyyt. Niin kato, siinä saa semmosia niinku vähän uusia emoteja ja tämmöstä. Semmonen, vähän niinku supporttaa meikäläisestä ja striimaa suraa. Olisiko ne joku maksaa jonkun femmaa? No mitä sitten saa jotain, mitä siitä siis saa? Mikä saa sanoa, että emojeja? Emoteja, semmosia omia kustomoituja emoteja saa sinne. Uusia, emote sama kuin emoji. No vähän niin, mutta emojit on ne valmiit. Emotet on sellaista niinku tehty. Okei. Ja sit sillä saa niinku etumainoksia ollenkaan. Ja sulla tulee nyt mainoksia? Joo, koska mulla tulee ne minimimainokset, mitä siellä voi olla. Okei. No miten, ei mulla ainakaan tule mainoksen. Koska sä et ole affiliate-käyttäjä. No sä et ole Afrikan käyttäjä. Affiliate. Eli sä et, niinku periaatteessa sä et ole kaupallistunut sitä sun live-striimiä. Eli jos mä kaupallistan mun live-striimiä, niin sitten mulle näkyy mainot. Siinä ei järkevästi tehdä sitä. Sitten väkisin tulee pikkusen mainoksia. Sä olet firkka. Oi vittu mainos. Paljon sä oot saanut sitä? Ei, niistä ei valitettavasti saa puhua täällä. Eikö saa? Ei, se on oikeasti. se on sopimusrikos. Onko? On. Hää? Kyllä. Mä oon allekirjoittanut sopimuksen. Valtiolla-sopimus. Kyllä. Jos et tänään kerran mä hakkaan. Okei. No niin, näillä siinä on semmoinen sopimus. Hei, näytä sormella montako tonnia. Ihan oikeasti. Joo, mutta ei kato. Nää on näitä pikkujuttuja. Mä mietin, missä ei jotta kengätkin jalasta. Toivotaan näillä. No, omalta kova. No joo, mutta joo. Mä en ite oikeasti niin, kun sehän on striimi, vaan jos sitä kahtoo nykylivenä. Kyllä. Että näitä pelikollaaseja mä sitä katon tältä Rauskilta YouTubesta joskus. Nehän on nykyään paskaa. Ne on nykyään ihan paskaa. Ne vanhat oli oikeesti pelastaa vitun mummopeliä. Vittu mua naurat. Joo. Ja mäkin nauroin sille, kun se pelastaa ajopeliä. No joku pätkä, se oli hauska. Se oli joppi. Niin, otti aina sitä, sitten, kun se törmäsi johonkin, niin aina. Niin. Mun tiedätkö sä mitä tapahtui? Se tuli tukka päähän. Niin oli. Yliopisto. Niin tuli mulpukseen. Ihan oikein. Kasvo hiukset. Niin, se meni jonnekin Turkkiin laitettamaan viimeisen päälle tukaan kuntoon. Niin sitten yliopisti. Kyllä vittumaiseksi. Aha. Mutta kato, just itse asiassa lopetin sen tilaamisen YouTubessa, kun arvoin säädöstä. Joo, sama. Ja sitten se oli laittanut sinne jonkun itku-jutun, että vittu, että hän tekee mitä hän haluaa. Että joo. Ei sulla tullut palata. Ja niin kuin saakin tehdä. On se kai, ja mun mielestä pitääkin tehdä sitä, mitä itse haluaa. Niin, kyllä. Ja totta kai niin kuin, sekin on kuitenkin yksi Suomen suurimmista YouTube-bämpistä. Ihan siis saa tehdä ihan mitä löysyllä. Varmasti tienaa sillä hillot pöytään. Täytyy arvostaa sitä. Rauski. Mutta ei. Oliko se Prouski? Prouski. Mutta ei. Joku Rauski. Ei kyllä vika. Ei nykyään niin ei ole kyllä meikäläisen katselulistalla. Ei ole mulla. Valitettavasti. Kyllä, mutta ennen tykkäsin sitä sen vanhoja. Mites Lakko? Kyllä mä oon sitä jotain kattonut. Se on vähän semmoiselle niinkö koko perheen. Joo, ei en ole kattonut Lakkoa 2017. No mä itse aina kattonut ikinä. Mä katsoin viimeksi, mitä mä oon kattonut, niin mä katsoin, poika oli justiin syntynyt, niin katsoin, sillä oli tullut semmonen, se pelasi jonkun kauhupelin läpi, niin mä sen katsoin. Sitten on viimeksi, mutta en olekaan. Vilho pelasi. Niin. Kuka teistä on paras viheltelemään? Minä, ehdottomasti. Mä osaan viheltää 70 eri tavalla. Oho, kielellä. Onko elämää ilman partaa? No ei kyllä ole. Kyllä mä sanoin, että oli tosi iso järkytys, kun mä leikkasin itseäni parta. Se oli kyllä karmi. Oli aivan hetki karmia. Joo. Oli kyllä. Niin kyllä kuule. Sunta, että oli kotonakin aika hiljasta. Kyllä. Niitä rupeaa ikävetään. Saku on ajanut pois. Aikko sitä toisesta leivasta? Joo. Mä oon ollut nyt varmaan kuukauden päivät. Niin on sulla hymykuopat? Oh. Hei. Jumalauta. Mähän luulen, että se on
On niin naisten juttu. Joo, Ei kun, eihän oikein. siitähän se johtuu. Mun pojalla on kanssa. En mä tiedä, että sulla on hyvin tuolla. Mulla on ollut uskokaa tai eläkään iän päin. Alko olla. Afelkaan. Joo. Ei, mutta siis meikähän haluaisi parra. Mutta ei mulla kasta. Niin, alas testot. Onko oikeesti näin? Eikö kasva? Ei, taisi kasvaa mulla parata, mutta on tommosia kaljoja läikkejä. Sitten kato, kun näyttää ihan puliukolta, niin ei jaksa pitää niin kauan, että kasvaa sumpa. Joo niin, sehän oli siisti. Mulla oli tuossa 1,5 vuotta sitten, mulla oli siisti parti. Mä oon kahtonut nyt kuvia ennen näkemään. Toi Se menee kunnon playoff-parta, ties. Siellä täällä. todella numa. Mutta nyt on oikeesti tosi hyvä näkö. Tästä taas käy vähän siistämässä. Sulla on tuonne vähän tommoset tässä vielä. Ja pahimman niin kaikilla, että mihin ei meinaa vielä ruveta kasvamaan. Mutta niin, tuohon niin suupieliin, suoraan suupielien alapuolella niin 8 senttiä, niin siihen on aina ne, nyt meinaa, että ei kuin Normi-ihmisen kai mulla 12 senttiä. niin. Mutta joo, mulla oli kans aikoinaan silloin ammattikoulussa, että oli semmoisia läikkäpaikkoja, mutta nyt aika hyvin kasvaa, kun antaa vaan kasvaa. Ja sitten, että nehän menee piiloon ne läikät, kun vaan tarvitsisi kauan antaa kasvat. Se on. Mutta on semmoisiakin, niin kuin meilläkin töissä, että on melkein 50 ihmisiä, niin ei vain kasvaa. Joo. Ne ei ole kunnolla. Mä kasvatin kerran parhaimmillaan kuukauden. En leikannut ollenkaan, aika siistinen. No. Niin, hyis. Kun katsoi ihtiä peilistä aamulla, niin hävetti. Ihan niin oikeasti. Että eihän tämän näköinen ihminen, niin ei se voi mitään tehdä. Joo, just. Se oli Jatanan töissä ja ainakaan Ei niin mitään ihmisiä meni. niin just. Se oikeasti hävetti niin vietävästi, niin sitten mä päätin, että nyt on semmoinen tilanne, että mä olin ilman parota. No. Ja se oli ihan hyvä ratkaisu. Joo, kyllä tämä nyt menee toiseen. Miten sun nyt, kun sulla on mukana nuo tekoviikset, niin pidätkö sä luuta sitten vain vai toi joku läppäjuttu vai? Tässä joo, siis nämä tekoviikset, nämä on vaan, näytän kovalta äijältä. Niin. Ja sitten Se sun sauritukasessa kiinni, niin se vähän hämää. joo. Ja sitten sun tuo pilotitakki, se on ihan tuossa nenän alla vaan nuo viikset. Ja se ei osaa. Mutta se on sun sinne hinttikaveriporukassa ihan hyvä tuttava. Niin, ja nykymaailman tilanteessa kaikki. Ihan hyvästä. Saa olla mitä vaan. Kyllä. Joo. Ei, niitä kysymyksiä mulla ei. Mä en laittaa jotain pois. Niitä käydään nyt kaikki, kun ihmisethän on sanonut, että on liian lyhkäisiä nämä. Niin. Ihan totta. Tulka King, onko K.Pirva MVP? Kysymysmerkki. Se on kyllä kova. Mitä, anteeksi, Tulka King, eli se on se sun, Joo. kuka on K.Pirva? Se on, Ei puhuta nimiä. ei puhuta nimille, mutta Rimmaa minkä kanssa? no Voisikohan olla vaikka Gille. Okei. Etunimi ja sitten Kinkkunen. Okei. Miten mennään MVP? Maanpuolustus, ei. Niin most wanted player. Valuable. Valuable. No, kaikista Arvokkaan pelaa. Niin, mä oon pelattu NHL, niin sitä World of Shellia, niin omalla jatkella, niin joukkueella. Joo. Niin tuo K.Pirva, niin se on meillä yksi semmoinen pelimies. voit miettiä, että mikä se on niin oikeasti siinä pelissä. Jos K.Pirva. Ei mitään. Vaikka P.Karva. Sanooko mitä? Okei. Ihan. Se oli kyllä, joo. Hauska tuommoinen sana. Oli kyllä. Munan saa. No. Joo. Ei vittu. Tämä on kans servuilla kanssa yksi semmoinen kuin Kari Ulli. Mia. Tämä on vaan pelimies. Tiedätkö, kun se lyhentää sen nimen, niin siitä saattaa muodostaa jotain sanoa. Läskely siellä K.Ulli. Hauska. Aivus, että meillä on se joukko ja meillä pelataan, niin se on nimeltään Kiila Pipers. Sitä tarinaa ei saa kertoa, että se tulee, mutta sanotaan, että joku tuntee piston sydämessä. Ja sitten laitoin tuolle, kun joskus joku ilta pelasin tuossa ja sitten tuolle mielitietolle niin kuvaa näin Snapissa jotakin, niin sitten, että onko tämä joukkueen nimi oikeasti Kiila Pipers. Hyvä joo. Ja sitten aikuiset äs. Muistatko sä, kun me pelattiin NHL 06 aikoinaan tietokoneella, ja sitten me mennyt tehdä omaa joukkueen. Ja sitten, hei, laitetaan sille joku hyvä nimi, että joku meidän nimistä tehdään. Niin tuukunakas, niin. Kirjoitettiin siihen, jota tukee Ville. Sitten, että joo, ei ole. Katsotaan, ei tämä ollutkaan, ei ollut päivä. Mielipide veteliläisistä. No kyllähän se niin silloin, varsinkin kun perheessä asui, niin oli semmoinen, että vituun veteliläisin. Niin. Mutta kyllähän nyt sillä lailla, että Kyllä se ennen olisi, että vituun veteliä, ja sitten se on, että vittu mitä kyllä. No just ei vaan ihan niinku
mullakin on yksi hyvä ystävä on syntynyt Vetelissä, J. Aukkosaari. Joo. Ja sitten nyt tämähän on tämä meidän suurin yksi fani, sen Tommo Finland voittaja tuo Veteli Veteli poika. Vetelisaa. Tuo nimillä ei sappuu. Niin, Tommo Finland tosiaan voittaja. Niin. Niin, se onhan siis ihan, siinähän ne on. No, on ihmisiä siinä, missä mekin. Ne on niitä alajuoksun poikia. No näin justi. Ne ottaa kato sen, mitä virrasta jää. Soitaanko nää? Ja sehän on perhojopi. Nehän on vissi joskus yrittänyt vetelijoita. Niin, Mutta eihän se ole. Se on perhosta lähtien. Korkealta kankaalta. niin sitä taitaa. No, mutta joo, ihan veteliläisistä mielipide ihan ok. Ketä tunnen sieltä. Niin. Sama. Onko sulla kaikki okei? Tää oli varmaan Sakulla. Joo, todennäköisesti. Kaikki ihan jees. Hyvä, kiitos. No. Mitä te olette kaikki noin perkeleen erinäköisiä? No me ollaan kyllä oikeasti. Niinkö, Ihan totta. ja niinkö, mä oon monesti niinkö, kun ollaan puhuttu, että niinkö, että on kuullut muiden puhuvan, että niinkö Saku ja minä ollaan enemmän samasta muotista kuin sitten Jonna ja Tuukka. Aika jännä. Että sinä on Saku olette vähän enemmän samasti, mitä minä ja Jonna. Niin. Niin. Niin, että Siinähän on vissi ero, niin kuin, jos minä ja Jonna. Jonna ja Tuutta. Sitten Ville ja Saku. Niin te olette vähän samasta muotista, mutta sitten jos minä ja Jonnu, me olet vähän eri. niin, teinkö, että eikö tekin olette samasta muotista? Te olette niin keskenään enemmän sisarusten näköisiä. Mutta mä oon kuullut taas sitä, että mä ja Tuukka ollaan vähän niinku. Ai, mä oon kuullut taas mun kaveriporukalta, että me ollaan niin sun kanssa enemmän. Joo. Mä en tiedä tästä. Mutta sitten taas meidän äänet on vissiin tosi hänestä. Niin, joo, mä minäkin yksi laittoi, että se oli kuunnellut tyttöverinsa kanssa tätä näin, niin On oikeasti istunut alas ja oi, kyllä taksa vähän puhuu. vittu, kyllä siinä on käynyt. Niin, oli sanonut, että ei tunnista, että kumpi puhuu. Minä vaan Onko näin? no niin, vissi. Oho. Onko sä kuunnellut äänellä ollenkaan? Ei varmaan. Niin joo, totta. Pelkään kuvaukkaus. Niin justi. Niin katsonut vaan sitä logoa. Niin onnistunut, että mitä äijillä on hyvä show. So, joo, mutta niin. Joo, ja eihän meitäkään niinku 300 erota, jos tekin olisitte niinku esikoulujässä. Te puhuisitte niinku minun kanssa tässä samaan aikaan. Meillä on Sama, tää. just nimenomaan, kyllä. Justi. Oh. Ja sitten jos joku kokojen puristat niin mua ja Villeä, niin pihteenä pippeli. Niin, se on ihan käytännössä. Niin. Samanlainen kuin sä olet. Niin. Mutta oha, ja niinkö, että niinkö, puhutaan sanotaan, että ollaan kaikki erinäköisiä, mutta aina meidän tyylitkin on tosi erilaisia. Niinkö, ihan jo silläkin, että meillä on ihan erilainen pukeutuminen ja ihan, mähän ostan mun vaatteet halpahaukista tyyppinen ratkaisu. Mäkin toki torilta. No näin just. Ja tuukin Oscar Dressman. Niin. Ei mutta, niin, sisarukset vain vittu monesti meinaa olla niinkö, yllättäen samannäköisiä, mutta me ei vain. Meillä on vain jotenkin. Ja sitten mullahan on ihan ylipäätään, että mullahan pitää paljon teetättää paitoja, että mun selkä on niin leviä. Ja hauiksi ei pahalta. Joo, mikäs siinä? Mitä on joku sairaus? No mähän on Kampikylän Kuasimood. Niin. Joo, On tuollainen kyttyrä. Pitää kävellä, kun on niin valtava kyrpä, niin vähän etuparsko. Miten pitkä? Tuukolla on tosi lyhyt pinna. Ja varmaan siitä oli. kyllä. Jos pituutta, niin kuin ruumiin pituutta. Niin. 187 oli armeija. No sitä Saku. Joku 181. Meikä kun 192. No niin. Ei, 183 intis. Pari senttiä mua. Mäkin oli Intissä 185. Mutta sitten lääkärissä 181. Että mitä helvetti. Sä olit kantanut niitä telamiineja sillä iso paljon. Niin voi. Pakko olla joku Se on varmasti. Sä aina kato joka paikkaan niin 8 telamiinaa mukaan vuojen ajassa. Joka päivä. Ja Rukissa ja jääkärirykki tuolla Utiin. Ja sit sä olit tuossa siinä lentoon, mikä Sukkulamies se oli. Niin ei voi kyllä paljon. Sä olit pari kertaa älä siinä laskuvarjo. Se on ihan totta. Totta, joka sana. Kyllä. Tämä on hyviä kysymys. Haluan, että me oltais kavereita. No ei, se ei onnistu. Ei onnistu. Mitä kävisi Tuukka ja laput velisit nyrkkimatsissa? Mä veikkaan, että meikä vei se tietää pöhinäkään. Siinä kävisi. Se on semmoinen tilanne, niin että jos me niin te olette sen verran herkkiä poikia, että te ei uskaltaisi lyödä, mutta mä uskallaisin varoista. Se on ihan, siis tuo on täysin totta. Se on muuten ihan taiva. Te rupeaisitte nössöilemään ja mä hakkasin sitä taivaptus. No, mä itkisin siinä, että älä lyö. Niin. Että mäkään en voi lyö sua. Niin, mä että no en mäkään sitä. Ja siitä. Miten niin vittu mä käänneen? Tuuka kysyisi. Ja sitten niin, siitä.
En mä kyllä niinkö, ihan oikeasti, niin jos siinä olisi niinkö sillä lailla niin, että pitäisi niinkö, että olisi 1 000 000 eurosta, niin kiitos. Niin kyllä mä antaisin sun voittaa. Älä nyt, jos sä antaisit. Mä antaisin, että sä oot tajuttavana sekin, vaan tämä on paljon pistää vastalla. Tai mutta kyllä Tuukalla oikeasti, niin Tuukalla olisi aika kova vastus olisi meille 2. Uskaltaisin päin. Ihan oikeasti. Ei, mutta kyllä oikeasti, niin, kyllä. Ihan vaikka Saku on vittu eessä vaan koko, tai juoksee takana piilossa. Ja sitten Vittuun pieni jäkkä muuten. Se yhdessä yksi vastaan. Sitten Saku kuitenkin yrittäisi niinku palailla niinku sua mukaan. Että kato, mä pidän Villistä kiippuja vaan. Että se yrittäisi laajoida sen, niin sä et ole sitten ihan totta. Niin, ihan sillä lailla. Kuka on sun julkisihastus? Ville tietää mun. Tiedän joo. Sanotaan, että Ei oo Juha Mieto. ei ole Juha Mieto, oikeasti. Se on teräsnis, niin, alauda. Se on kyllä. Mulla on Sydney Svene. Sehän on mieheksi. Niin. Kuka se on? Se on semmonen... Se pokenäytteli. Ei, se on semmonen näyttelijä. Pornografia näytteli. Niin. Onko näin? Ei oo. On Siis pitää kokea Google. On sairas niin. Sanopas mikä sen nimi oli. S-Y-D-N-E. Sydney Svene. Kysy vaikka tällainen näyttely. Ai tämmönen. No joo, tonne mulkosilmä. No niin, onhan siinäkin kyllä. Hyvät tissi. Oh, Niin. Tai Snitch. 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 Snitches. Tai Itses. Tai Snitch. Niin käy sanoa. Niin. Tai Snitch. Joo. Vielä kato saattaa olla vasikko. Joo. Tai Snitch. Mutta joo, Handmaid's Tale, se näyttelee One Upon a Time Hollywood. Ei kyllä ole ikään nähnyt yhtään vitun missä. On vielä hyvä näyttelijä. Ne on varmaan. On oikeesti. Ja hyvän näyttelijä. Te ette tiedä mun julkisijastusta, mutta Saija olisi osannut heti sanoa. Mä siinä. No kuka se on? Esko Koveri. Kyllä. Ei kun Henna Tanskanen. Jaa. Joo, noin tuli. Joo. Ettekö tiedä? Tunne miestä. Tunnetaan myös Aamu Korhosena. Sulatusteläkästä. Jaa. Muistatko? Muista. Se oli oikein soiva peli. Se on ensimmäinen mun tämmönen niinkö, kun puhuttiin nimenomaan julkisijastuksesta. Jaa. Niin kyllä se oli semmoinen. Ja seuraan sitä Instagramissa. Minä ja 360 muuta seurataan sitä Instagramissa. Se oli semmoinen niinkö, on jäänyt mieleen. No niin. Mutta joo, siinä oli. Niin mun pitää tätä kahta. Mä aina muistan, että teilläkin on siinä. Tehdään teillä niin mitään. Julkisihastus on tosiaan siinä. Sitten, kellä on perhon isommat säkit ja miksi ne löytyy Kari Ullilta? Täällä on nyt just se NHL-referentti. Okei, joo. En tiedä, onko hänellä isot säkit. Se pitää Mulla ei tietää kuka tuo oikeasti tuo Kari Ullila. No se on se Sakun hyvä ystävä perasta. Eli, mun paras ystävä, Aki. okei, se on V. Kyllä. Aki V. Ruki V. Ei. Ei, okei. Jaa, no mä en kyllä usko. Mä väitän, että tällä Kari Ullilla ei ole isommat. Sehän johtuu siitä, että se ei päästä tyhjentämään niitä. No sitten sillä mun se oli isommat. Kerta mulle yhtenä päivänä tuossa, kun pelattiin pleikkarilla, niin että sillä tahtoo aina vähän jänskättää nuo hommat. Onko näin? Minkä tommoset niinku seksuaalijutit? En mä sitä tiedä, mutta hommat. No mikä? Työssä ei mitään. No sen ei mitään voi tehdä. Sen takia se on työttömänä tällä. Niin. Kun jänskättää. Ne, Ja on niin isot säkin. niin. Ei pääse kävelemään enää. No, mutta onneksi kuitenkin perussa voi voltata sitten ovelle ruokaa. Ja ei tarvitse. Se on kyllä kätevä. On kyllä vitukata. Ja Riimalinnasta lähtee tulemaan sitä kyllä. Niin justi. Kerro ekasta pususta. En muista. No ensimmäinen suurena mulla oli perhossa. Täällä Imunin kanssa. Niin, yläasteelta. No näin oli. Ja siinä keinuilla, siinä oli rautakeinut siinä. Muistatte siinä, missä oli nuo näiden talonmiesten se koppi. Ja siinä vieressä oli rautakeinut. Muistin. Siinä talonmiehet kahtsovat ikkunasta ja masturboilta. Niin. Niin, eikä mä sanonut vailon kanssa, mutta tämän talon miehellä keinujen takana, niin, sillä kopilla. Niin. Eikä on sekin eka pusu. On se. Niin. Mulla oli eka pusu, niin Oikein Veijonta pusu. lieköhän ehkä päiväkodissa. Onko nää? Joo, tai ihan joku esikoulu tai joku tämmöinen. Sä oot ollutkin naisten mies ihan pienestä. Niin Se on tosi Joka puhut, että se on nainen. Niin, miesten nainen. Sä oot miesten nainen ollut pikkupoika. Joo, aivan. Pitääpä. Ja onko näin? Oikeasti päiväkoissa? Kyllä. Kerro tilanne. Se oli on mennyt kuule jopa naimisiin silloin. Mitä? Joo. Oletko vaan mennä naimisiin? Siis on mennyt. Pienenä. Akin kanssa. Ei. Oli Oli yksi semmonen flikka. Semmonen flikka oli siinä ja
mentiin sinne, ollaanko oltu kuule siinä kylällä, olisinko ollut esikoulussa. Mentiin kato sinne, sovittiin, että mennään naimisiin ja sitten mentiin siihen leikkimökkiin. Vielä tämä hääyt. Siis menemään naimisiin siihen, se oli vähän niin kuin kirkko. Olisiko ollut kuule Arttu P. jopa meidän pappa ja viikkimässä meitä. Oi, Ja tuliko se Arttu Peistä myöhemmin pappisi? siihen ei vielä toistaiseksi. On se yhdessä oltiin sunti on mennä täytin. Siis se on silleen ihanaa. Mutta tosiaan sitten se sanoi, että saatte suudella morsianta ja sitten mä siinä pussailin. Oi. Ja sitten Arttu P. aina välttä uudestaan ja uudestaan. Antti 330 i-taskus. Joo, näppäs kuva. Olisinko jopa ottanut kuule sen tuohon kantoon ja kantanut pois. Kynnykseen. Näeti. Ja kansa hurras. Voi että. Kyllä. Oi vitsi. Oli jäänyt sun terälehdet lensi. Sä taisi olla mun ensimmäinen. No, se oli niin elokuva. Se oli kyllä. Se oli herkistä. Aivan. No, oliko Tuuka? En muista. Joo, ei oo vielä. Ei oo, nimenomaan. Ei ole naimisissa sitten siis se on. Pappia se antaa luvan sitten. Ja sulle pappi antaa. Kyllä. Arttu P. Arttu pappi. Niin. Arttu pappi. Onko Saku saanut ikinä häätöä kämpästä liian intohimoisen pelaamisen? Tottahan tuo on. Onko näin? Kyllähän se on totta. Se oli silloin siellä kokko. Niin, se oli Koffelassa. Joo, siellä oli se. Vähän Ei puhuta nimillä. ei puhuta nimillä, mutta semmoinen äijä, joka oli aika niin mieliltään sairas. Aivan vuokraantaja. Noin. Joo, nää on kuullut tästä miehestä. Joo, niin sehän mut sitten siellä ajoi pois. Se laittoi mulle joskus yöllä, että joo, että sä lähdet vittuun täältä, että aamulla pakkaa kamat pois. Tai pakkaa ja lähdet. Mutta selvä homma ei tässä. Oliko se asuntolasta? Ei, se oli ihan kämppä. Ei se ollut niinku sen omakotitalo? Se oli se omakotitalo, missä mulla oli niinku huolessa. Joo. Mähän sain sitten asuntolasta kato paikkaa, sitten äkkiseltä ottaa sieltä. Se sitten vaan laittoi mulle aina, kun mä sipisin siellä äijän kanssa pelasin. Sitten se laittoi mulle viestiä ja sitten yhkään tuli, että no niin, sä lähdet pois. Mä otin selvä homma ja sä otat mun. Joo. Teidän yhteistyö se smurfas. Se ei smurfa. Mutta sanotaan, että jos on niin tiedä, minkälainen äijä se on, niin ei olisi kyllä smurfannut silloin. No ei kyllä, vaikka olisi antanut ollakin. Niin. Huonommat treffit, joilla olet koskaan käynyt. Huonommat treffit. Joo, huonoja. Ne on pelkkiä semmosia timantteja. Sama, timanttista jystyä. Ensimmäistä sekunnista viimeisestä. Silloin on näytti päättynyt maaliin aina. Niin justiin. Että ne sulla treffit onkin ollut semmoista vajaa puoli minuuttia. Mutta kuitenkin aina ollut sulla yhtä ilotulisessa. Mulla oli kerran vähän niin semmoista treffit. No, Ja oli nekin perhossa. ei, ne oli silloin ammattikoulu. Arttu P. Toi nyt Koulussa oli vähän juttua sen tytön kanssa. Ja sitten mä sanoin sille, että tuli käydä sufeilla. No. Ja mä sitten, viitikö tuot, tiedätkö, että mä maksan, niin tuo semmoinen daim-kakku. Mä rakastan, tiedätkö, daim-kakkua. Saa vässä. Saa elämä. Sitä on parempaa kakkua ei niin oo. Sitten oli tullut markkinoille semmoinen daim-juustokakku. No. Ette usko kotona. No. Niin toi se vittu sen väärän kanssa. Ah, Ja se pilasi ihan koko muudin. Mä sanoin, että ei tää voi. Lähde vittuun täällä. se ei tarvitse. Tantus kakku tänne. Niin, kaputaan tehdä vitsi. Ei, mutta se pilasi ihan täysin koko päivä. Mä se luotin siinä. Ja no niin, että pääsee vähän, tiedätkö. Sä tulee vähän kakkua syömään. Tiedätkö? Siitä ei se ole. Niin, äänin sä leikkaassa. Joo, ei saatana. Se meni ihan pilalle koko päivästä. No mulla ei tuu mitään semmoista oikeasti niitä. En mäkään kyllä muista taas mitään semmosia liikaa. No esimerkiksi semmonen, että poika oli jo syntynyt ja sitten vaimo, että lähdetään treffeihin, että lähdettiin Alajärvelle. Se sai ja sanoi, että mihin me lähdetään. Ja sitten me menitiinkin Alajärvelle ja sitten Alajärvelle oli avattu justiin semmonen niinkö aasialainen ravintola. Niin sitten sekin, että olihan se ihan vitun paskaa ruokaa ja vitun niinkö kemäinen se paikka, mutta sitten että siksi mä muistan sen, että se oli ihan vitun kemäinen. Ja sitten, että hyvät treffit, meillä oli mukavaa ja siitä on jauhettu monta kertaa. Että sekin, että vaikka sä oot syönyt pahaa kakkua, niin nyt sä muistat sen jutun. Tuossa olisi ollut hyvää kakkua, niin olisi ollut hyvää kakkua, mutta keskiverto jumpat siinä. Niin olisi jäänyt mieleen. Ei välttämättä, mutta nyt kun ei tullut edes keskiverto jumppia, kun oli pahaa kakkua, niin on jäänyt mieleen. Kyllä, totta. Sitten. Mitä isoveljet tuumaili nuorimman Kollin eli Saulin hiustyylistä nuorena? Menestiko ikinä viedä poikaa puuvajaan saksiin ja nahkamyyn herää? Kyllä, aika monta kertaa. Vittu mua on naurattanut se, kun tulee vieläkin vastaan, niin jossain muista. Rippijuule. Joo. Oli kyllä niin karsia tukka pojalla. Mutta sullahan on vaalia tukka. Niin silloin, mutta niin nyt kun sulla on lyhyt tukka, niin se näyttää paljon tummemmalta. Joo.
Mutta mulla on tosi paksu tukka. Siitä se on tosi ohut joku muu. Mulla on sorsusti toisinpäin. Sormet. Niin mä luulen, että meillä on vähän sukuvikana se tosi paksu tukka. Joo. Mutta se ei ole taas sulle periaatteessa. Ei, mulla on harva heti, että oikein hirvi. Onko näin? Jaa. Mulla on itselläni tosi paksu tukka. Mutta eikö se mene sillä lailla, olisiko tyyli joka kolmannella, niin sehän ei periydy. Se hyvä tukka. Onko näin? Joku tuommoinen siinä Se voi olla. Minkälainen meidän Jonskulla on? Sillä on paksu. Joo, silläkin on paksu tilus. Niin. No sulla on vai, sulla on samanlainen kuin meidän mummulta. Niin, ja sitten vähän niin, mulla on varmaan tullut tuolta äitin puolelta. Tuolta enomiehellä on kaljupää. Totta. Ja sitten tuolta niillä mummun velipojilla. Niin totta, niin, mutta totta. Niin se on russi. Ja niinhän ne sanoo, että se tulee äitin puolelta vissiin. Niin, se tehty yleisö. Mutta sehän menee kans sillä lailla, että se on niinku, mun mielestä on niinku joka kolmas ja sitten niinku joka toinen sukupolvi. No hei. Ja esimerkiksi nyt, niinku, jos sulla on tukkaa, niin Vilholla ei todennäköisesti ole. Sillä on kyllä tukka. Niin. Nyt näin meni tää sun teoria ihan mitään. Ei, siis kyllähän sillä Lylte on tukka, mutta katsoppa sitten. Nyt ei ole aimussa tiedä. Toistakymmentä. Se oli kyllä jännä silloin, että kun armeijassa jo oli semmosia äijiä, ja tuli ihan sama ikäisiä kuin itse. Ne ei se 20 niin ihan kalju. Joo. Toisilla se tulee oikein niin tosi rajuuna. Mutta on kyllä sillä lailla, on tyytyväinen, että on paksu tukka ja näin, mutta sitten se on, että mulla on nuo pyörteet tuossa eessä. Niin mulla on yksi saanut tyyli, mitä mä voin pitää. Se on aina pitää niin jompaa kumpaa käännyttä. Että olisi mukava, niin mä oon miettinyt tuommoista, niin kuin sulla oli Sakulla, kun ne sentin pitkä siili. Niin olen miettinyt, että pitäisi ottaa semmoinen ihan vaan, kun ärsyttää tämä pitkän tukan kanssa oleminen. Mutta sitten taas vaimo sanoi viimeksi tänään, että se on vitu epäreilu, että sulla on tukkaa aina hyvin. Niin. Se on, mä sanon, se on kyllä. Mä sanoin, että mun mielestä holokausti oli vitu epäreilu. Mutta että hyvä, että on molemmilla mielipiteen. Soijan mielestä se ei ollut epäreilu. Mutta tää tukkahomma ei ole taas ei. Se on ihmisiä erilaisia. Kyllä on. No näin just. Sitten milloin Saku ostaa PS5 ja lopettaa tietokoneen rakastelun? Ei sulla ole PS5. Hei. Sillä on Xboxia. Mä en pelaa vaan, Niin se ei ole Xbox. mähän pelaan vaan tietokoneella. Sehän silloin, että tosi miehet, niin nehän ei. Konsoliin kos. Niin. No niin. Se on loppuun käsite. Se on ei ole taas. Itsehän on haaveillut PS5 ostamisesta. Mutta en oo vielä. Mä oon pelannut PlayStation 2 ja sitten Nintendo SNESillä, Super Nintendolla ja Pleikkari 4 pelattiin justiin se It Takes Two-peli Akan kanssa läpi. Tietääkö Saku-projekti? En kyllä muista yhtään. Se on sellainen kaksinpeli, mitä meidän ongelmaton peli. Mennään kahdella semmoisella pikkutyypillä ja se olisi vielä mennyt varmaan joku 15 tuntia. Ei aika nopeasti pelattu peli. Yhtä putkeen 15 tuntia. Ei, kun monena yntänä elää. No. Meikähän pelasi tuossa sen pleikkarilla 5 tuntia putkeen. Oho, mitä se läsnä? Hänäriä 5 tuntia. Aloitin joskus 10 aikaa illalla ja 3 ilta lopettaa. Sitten katsoi se Suomen peli vielä siihen päälle. Niin on sama kuin 3. Ne otti perseeseen 6. Meni 6 nukkumaan, eikä vitu. No mä kanssa mennä töissä, oli pikkusen vittuntunut olosta sakkia. Se oli herännyt kanssa justiin 3 ja sitten perseeseen vielä kunnolla. Vittu kun harmittaa. Mutta joo, et oo ostamassa siis. Vaikka sä olisit ilmaista, niin et oo. Kyllä mä ilmaista ottaisin. Ja on miettinyt kans kyllä, että ostaisin, mutta ei. Sanotaanko, että niin vähän tulisi pelailua kuitenkin loppupeleissä sinne, että ei ole välttämättä järkeä ostaa. No kun mullakin on just nyt tämä sama, että tulee niin vähän nykyään pelattua yhtään mitään. Että niin, että mulla oli tuossa varmaan vuosi, etten pelannut mitään. Nyt tällä hetkellä mulla on sitten se Pleikkari 2 ja SNES ja Pleikkari 4 olohuoneessa. Mutta mä hain ne varastamista ihan varita vastaan, kun halusin kaikkea vähän pelailla. Joo. Mutta joo, PS5 on kyllä mielen päällä, mutta katsotaan, ostan kuitenkin. Mutta mä olin, eikö sitten multi? Onko arkisia asioita, jotka hävettää? Ei ole kyllä. No ehkä semmoinen, no tässä tietysti tämmöinen klassikko, että jotenkin kun ostaa alkaa vessapaperia kaapista. Ja sekin on vähän semmoinen, että nyt. Ja vielä kun mä ostan aina, kun tämmönen suurperheen isä, mikä minä, niin aina ostan oikein iso paketti, niin aina on vähän semmoinen, että anteeksi. Että mun pitää ottaa. Mun on pakko käydä paskalla jos. Oikeasti. Meikähän aina välillä, kun mä käyn jossain tortilla, ja sitten on sinne jauhelihaa ja tomaattia ja kurkkua. Ja sitten joskus jos unohtuu ostaa se kurkku. Sitten käy ostamassa sen pelkän kurkku, niin mä otan aina liukuva, että kortsia, että ei ole vegaaksi. Se on muuten ihan oikeasti niin. Se on hyvä, että oot suojannut tuon todella. Mitenkäs, onko Sakulla mitään? Ei haveta kyllä oikeastaan niinku mikään normiarjessa. Ei mikään. Ei oikeastaan. No niin. No, mulla on myös semmoinen, mikä
tuli tuossa vain mieleen, niin mulla on semmoinen, että kun mä käyn kuntosalilla käyminen, niin sehän muutti mun elämää aivan täysin. Että mä ennenhän mä luulen, että mä oon ruma, mutta mä sitten hoksasin, että mä oon myös vitu heikko. Ei mä oikeesti hävetä niinkö mikään tunne. Muutama kysymys sinä. On täällä aina kun tarvit, sydän, se tuli. Sanoisitko kyllä, jos sua pyydettäisiin ulos? Totta kai. Totta kai mutta kannattaa riippuu kukaan kysyy. Ei. Mutta jos on joku kauhean ruma, niin en mä. Niin, hyvä, että on periaatteessa. Niin ja tietysti, että mitä se duunaisi. Niin. No niin, mä että ei ole kauan, kun puhuttiin yhden sinkkukaverin kanssa, kun hän vähän tuskaili, että kun ei halua ladata mitään tuommoista, mikä se on se, Grinderi, mikä se on se, Jaho, jippi.fi, niin, että kun ei halua sitä netiä, että haluaisi nähdä niinkö kamitusten nähdä ja näin. Ja sitten mä sanoin sitä, että no joo, että tietysti se nykymaailma on mennyt siihen, että aika paljon se mennään Tinderin kautta. Että aika paljon sitä nykyään niin yhden kautta tavataan uusia ihmisiä. Ja sitten, että kun he saa tapaa uusia ihmisiä, jos sä et käy missään muualla kuin Kurikan jossain yhdessä baarissa. Niin. Että sillä on aina ne samat. Ja aivan sen saman porukan kanssa. Siis oppi lurkkapäässä voi laittaa sen pingoja ja lähettää. No näin just, että saa niinku tavaa uusia ihmisiä. Että pitää lähteä että jos sä et halua minkään tuollaisen netin kautta, niin sun pitäisi itse jalakautua tuonne maailmaan ja käydä muualla. Ja sitten sitä mä oon kanssa sanonut, että kun itse ajattelin sitä, että kun on aika puhelias ja näin, ja sitten että itse tykkäisin sitä, että mä olisin en tiedä, tunteeko naiset samalla lailla, mutta jos mä olisin sinkku, niin mä olisin kaupassa tällä lailla näin, että mä olisin jonossa. Sitten joku muu tuli siihen mun taakse, että hei, se riistit takki sulla. Että mikä tuo takki? Mistä sä oot tosta? Se ei nyt vittu ulkotakki. Niin, tää vittu ulkotakki huovatella. Eikö niin just, että se olisi helppo aloittaa ihan vain tein sieltä noin. Mutta ei varmaan sitä käytännössä ole. Niin. No niitä tuli just siinä vesijaksossa, multa tuokato kysyttiin sitä parhaimpia semmosia iskurepliikkejä. Niin, ei, sitten kun ne tuli ihan vitun puutakka, että piti tässä sanoa, ei tullut mieleen. Ei, kyllä mulla ainakin on vähän semmoista, että käytännössä mä oikein häpeän mitään, enkä pelkään mitään. Mutta sitten kun siinä kuvosina, että kun sun pitäisi mennä jollekin ihan, esimerkiksi jos pitäisi mennä vaikka jossain kaupassa. Niin. Sä näet siellä joku sen näköisen daamin tai miehen, josta sä oot kiinnostunut ja sä menet sinne, että mitä sä sanot sinne? Näköjään sitten, sä rupeat miettimään, että no nyt mä menen, mä sanon sen moi, niin se vasta moi. Sitten mä jään seisomaan siihen. Siisti homma. Jep. Mutta sitten kun ottaa ihan muutaman lonkeron kossusiimellä siihen, niin sitähän menee vaikka pyytämään naimisiin väliin. No niin, kyllä. Mutta sitten taas se, että jos sä oot siinä vähän hiprakassa, niin tekee samanlaista vaikutusta. Niin, no se justiin. Niin, että sitten että jos sä, tietysti ehkä just joku tämmönen, että jos sä menet jossain kaupassa sanomaan, se oli multa varmaan vähän huono esimerkki, että kyllähän siinä saa vähän semmoiseen vitun ahiste, kun tuut tässä. Ei juntra. Että pitäisi ehkä olla kuitenkin joku, että sä meet vaikka kävelyrit tai estarit, että on edes joku, mistä lähtee rakentamaan sitä keskustelua helpommin. Yeah. Silloin vaikka vittu puistossa. Tää kuntosalilla menet siihen, kun sä oot istunut siinä tehnyt jalkapäässä. Tai vaikka tää, mikä se on se rintalaiteessa. Niin, siinä. Niin menet sitten sen jälkeen siihen nuuket sitä penkkiä. Niin, ihana hajuva sisu. No näin just, ihana. Tai sitten voit mennä sanomaan sulle, että hei anteeksi, mähän voin sulle kahtua, että mä en tunne sua ollenkaan, että saanko mä arvata, että paljonko sä paitit. Sitten sä oot, miten? Sä oot, voiko sä kustaa tuohon kuppia? Sitten kun sä siihen kuppiin, niin hörpäät sen, että sä oot, joo mä veikkaan, sä panat 57 kiloa. Sä sanot, että en pannut kuin 54. Sitten mä oon, no, en mä ihan osannutkaan. Ei, mutta tuossahan oikeasti niin, eihän sitä tarvitse sitä keskustelua käydä sinne paikan päälle välttämättä. Sä voit mennä sanomaan, että joo, että hei, että oot viehättävä. Että voisitko mahdollisesti esimerkiksi antaa mulle jotain sun yhteystietoja. Tässä aivan Ja sitten kato myöhemmin, vähän keskustelet sen kanssa, tutustut paremmin ja sitten vasta näet oikeasti sen. Niin, kyllä, joo, ehkä ennemmin ne, että ei minun kannata heti, että no joo, tehdäänkö lapsia. Niin, koska mistä oot kotoisin? Koska siis sähän meet oikeasti ihminen on vaan semmoinen, että se menee lukkoon tilanteessa, missä... Niin, ihan tuntematon ihminen. Niin, ja sitten vaikka kuinka tiedätkö olisi viehättävää semmoinenkin, että sä oot aina halunnut elämässä. Niin kannattaa ehkä lähteä sen kautta, että käyt pyytämässä sille ne yhteystiedot ja kysyt just mahdollisesti, onko sinkku jne tai tällä lailla. Ja sitten, tiedätkö, jos se antaa sulle ja antaa vielä hyvältä sekällä oikeat yhteystiedot. Joo, kun sä menisit justiin sanoa, että
sehän voi antaa, annapas puhelinnumero, joo selvä, 1711225. Vittu, yleensä alkaa nollalla, missä joo, sitten soitat siihen, Jarmo. Niin tosiaan, jos se antaa sulle oikeat yhteystiedot, niin sä tiedät, että sulla voi olla chanssi. Siinä vähän niinku erotellaan jyvää takanosta. Hyvin sanottu. Oli omasta kynästä. Vähän joo. No, ei millä. Oli hyvin sanottu. Mutta toi on oikeasti siis toimii. Ihan face to face kysymään ja sitten ei välttämättä tarvitse alkaa puhumaan politiikkaa siinä. Niin kyllä. Että vaan kysyy ne jutut ja tiedätkö sanoa, että hei, että oot tosi viehättävä. Ja sitten jatkaa keskustelua myöhemmin. Awink. Toimii. Awink. Toimii. Kyllä nämä on kiehättävä silmäis. Kyllä. Ja se toimii aina. Käytännössä 100%. Mun vaimo ärsyttää vitusti, kun hän ei osaa vinkata silmillä. Okay. Se on aina semmonen suu auki ja kuitenkaan saa ihan kiinni, että tää on kohta. Niin mä, että mikä voi tuli Herran Jumala. Mutta joo, kyllä. Ja sitten just helppohan se on tästä, kun itse on iän päivä ollut useamman ahan kanssa kimpassa, niin varmasti täältä huuella sitten takaa tasavasemmalta. Että ne ei muuta kuin menet juttelemaan ja teet nuin ja nuin. Että sitten jos itsellä olisi sellainen tilanne, että pitäisi mennä, niin en välttämättä osaiskaan. Mutta että siitä sitä oppii. Se oli meidän viimeinen kysymys. Eikö ollut mukaan enempää? Ei ollut enempää. Yksi olisi ollut vielä, mutta se oli taas semmoinen, haluan oikeasti, että tuut käykää. On mun tämmöinen aivan vitu tippadappa. Joo, aitsupa. Mutta otetaanko joku näistä vanhoista vielä, kun meillä nyt on tässä kerrottu Saku. Jotain, jos on semmoisia, mitä ei ole kysytty. Top 3 tiedemiehet Sakulta. Ei se tiedä, mitä se on. Miehet eikä tiedä. No ei, täällä oli aika huonoja nämä mitä. Ei me sitten oteta. Ei mitään, kyllä me pärjätään näin. No niin, pärjätään näin. Nyt on sitten enää viimeinen osio sitten, ei kaikki. Vai onko meillä menty sitten kaikki? Eikö se ole sitten se suuma hauskuutus? Niin justis. Että Villen vitsit Villen liian pitkät. Mulla on yksi tämmönen juttu vielä täällä. No jos teillä on, niin antaa tulla. Tämmönen, että mihin mä laitus? Että aamulla oli niin kylmä, että vei villasukat jalkaan ja vein kyllä käteenkin. Ooti oikein tiedä mitu haas. No joo. Mulla on takas tämmönen, että mähän on vitu hyvä sängyssä. Että en putoa siitä juuri koskaan. Ja enää kun se housu unissa. No onko Sakulla ketä joku? Ei Sakulla ole tähän. Pitääkö se taputella tämä sessio? No tämä voisi olla tässä näin. Kyllä. Eikö sulla ole mitään niitä juttuja? No mulla on se vitsi, me heitän tähän loppuun vielä. Aletaan se tuosta kurmalta meidän tulmeen. Onko Sakulla vielä jotain tuo ja loppusanoa? Oli mahtava käydä vieraissa. Mutta onko se tähän liittyvä edes? Podiho. No eipä tässä mitään. Kiitos Kaiville kysymyksestä. Oli aivan mahtava kysymykset. No, kiitos kysymyksestä. Mä haluan lähettää tästä terveisiä vielä kaikille faneille. Terveisiä kaikille faneille. Hyvä Tuha, kiitos. Hyvä, kiitos. Villen vitsit, liian pitkät vitsit, tosi pitkät vitsit. No joo, tehdään tietysti tuon Tonttu Tolianteri. Kyllä. No niin, Tonttu Tolianteri, niin se yhtenä jouluaamuna, niin joulupukki kysyi, että lähdepäs mukaan, kun pitää lähteä laajaa viemään, että tarvii yhden kaverissa. Oli se normaali tonttu, niin kuka sinne yleensä ollut apuna, niin oli tullut kipiänsä. Niin Tolianteri sanoi, että no totta kai hän voi lähteä ja se hyppäsi sen rekkeen ja sehän toimii semmoisen kosmisen madonreijan kautta aina paikasta toiseen, että se meidän niin aika avaruutta käyttää hyväksi, että se kerkiää joka paikkaan, kun aika paljon paikkoja kiertää. Ja mun oli käynyt siinä varmaan 3-4 miljoonissa kolissa vasta herennyt käydä joulupukki ja Tonttu Tolianteria. No sitten siinä kävi niin, että justiin se oli siinä kosmisessa madonreikään aika-avaruus tyhjiössä, niin sehän tippui jumalauta sitä kyystä. Ja se tippui sitten tuonne niin semmoiselle 60-70-luvun semmoiselle kiinalaiselle riisipellolle tippu. Ja siitä tuli ensimmäiset ihmiset, mitkä siihen tuli sitä auttamaan, niin ne on semmoisia maitotuotteista tehtyjä ihmistä. Että ne oli niin erilaista maitotuotteista tehty. Se oli niin aivan toinen ulottuvuus, missä se oli. No, tottahan tämmöinen Tonttu Tolianteri niin vitun kummallinen, niin näkyyhän se oli niiden mielestä. Niin ne otti sitten Tolianterin kiinni ja ne vei sen sitten jonnekin semmoisen niin poliisilaitokselle ilmeisesti. Mutta ei se oikein ymmärtänyt kieltä tietenkään. Eihän se nyt Kiinaa osaa, Tonttu Tolianteri. Että joulupukki olisi osannut. Mutta ei se. Ja no ne otti sen kiinni sitten. Se vienyt muutaman päivän siinä kiinni. Ja sitten se vietiin semmoisen valtavaan isoon, semmoisen niin linnaan. Semmoisen niin palatsiin. Ja siellähän sitten oli
60-luvulta 70-luvulle, niin oli tuo Mao Zedong oli vallassa. No sitten nämä erilaiset maatotuotteet tehneet vartijat, niin ne vei sen sitten sinne selliin. Ja se oli siellä sellissä sitten, ja sitten se vietiin semmoiseen valtioviratten huoneeseen sitten oottelemaan. Se ootteli siellä sitten. Ja no viereisessä huoneessa sitten tämmönen, niinkö poistetaan margariinista tehty tämmönen mauni oli siellä toisella puolella. Ja se meni sitten, se oli semmoinen pieni semmoinen kurkistufreikä. Se meni kahtomaan sitä tällä lailla näin. Kahtomaan sitten sinne niinkö Tonttu Toljanterin huoneeseen ja kahtoi sieltä ja sen Mao. Ja sitten kun sehän pääsi myöhemmin karkuun se tämä Tonttu Toljanteri, niin se kertoi mulle tätä juttua. Se sanoi, että kuule hän kahtoi, että mikä siinä on tuosta reiästä. Se kahtoi sinne toiselle puolelle. Tiedätkö sä, Ville, mikä siellä oli? Mä sanoin, että no. Se sanoi, että voi Mao Sili. Oli voista tehty se Mao. No joo, no niin. Katsotaanko se sanoo aina se, että voi Mao silmä siinä ovelmassa. No joo. No niin, hei, tähän loppu. Hei, fiilistele vielä. Saako tätä lopputunnelia tossa? Eikö hyvä? Oo, sitä on. No vitsi tää. Come on. Hei, come on. Hei, sautti Rikulle. Ciao. Kiitos.